kannalta se, että millä, minkä suksen Sami on valinnut. 13 sekuntia Ebisa vaan kuudenneksi. Ja nyt sitten alkaa todellinen taistelu. Nimittäin ensimmäinen kuuman ryhmän hiihtäjä on tässä ruudun yläkulmassa. Sture Sivertsen Norja. Maailmanmestari Falunista 5 vuoden takaa. Ja oli hyvin lähellä Trondheimissa kympillä voittaa maailmanmestaruuden. Kompuroi silloin ja hukkasi sen. Tänään ei kompurointiin ole varaa, sillä kilpailu on niin kova. Ja seuraava lähtiä 15 sekunnin kuluttua Jari Isonet. Nopeasti nyt vain Schlüter väliaikapisteeseen ja sen jälkeen lähtöpaikalle. Kyllä siellä tapahtuu tärkeimpiä asioita. Siellä vielä viimeiset huoltotoimet ja näin. Kisapassi pois kaulasta, meinasi unohtua. Jari ei pääse enää maaliin. Isometsä lähtee räväkästi liikkeelle. Lubomir Buhta, numero 69, mutta meidän katseemme keskittyvät ja kohdistuvat jo seuraavaan mieheen. Numero 70, Mika Myllylä. Edellisestä suomalaismiehen henkilökohtaisesta olympiavoitosta on kulunut 34 vuotta. Tänään voisi olla se päivä, jolloin tuo taika murtuu. Mika Myllylä, maailmanmestari, ja katsokaa tuota alkuvauhtia. Siinä sen jo näkee, millä mielellä hän matkaa lähtee. Tänään ei kelpaa mikään muu kuin olympiavoitto. Jo Fauner varmasti katsoo miettiväisenä, kuinka nopeasti selkä edessä loittonee. Kova mies on hänkin. Mursi solisluunsa syyskuussa maastopyörä onnettomuudessa. Toipui kuitenkin siihen kuntoon, että on jo maailmankapeissa hiihtänyt kohtuullisesti. Tämän päivän olympiavauhti on arvoitus. Saattaa olla, että voitelu on myös sellainen asia ja suksivalinta, johon italialaishiihtäjät. No, sortua on väärä sana, mutta ei välttämättä ole yhtä hyvä tilanne heillä kuin vaikkapa tällä miehellä. Nimittäin Vladimir Smirnov on satsannut kaikkensa olympiakisoihin. Pitovoitelusta vastaa suomalaismies Ossi Kuntola, Hilkka Riihivuoren velipoika. Hän on tullut kesken kauden mukaan, jotta sukset saadaan siihen kuntoon, mitä mies edellyttää. Ja mies on kunnossa, näin uskon. Smirnov on yksi. 4-8 johdat! No niin. Antin kohdalla oli 3-2 Albaa jäljessä, mutta KK:n kohdalla 2-6 on ottanut 6 kiinni. Eli Harrin vauhti on nousujohteinen, menee kärkeen alkupään lähtiöistä, kuten olettaa sopiikin. Tai kyllä siinä hieman tuollaista miettiväistä tuo meno on. 50 sekuntia ja sitten tiukka lasku. Se on varmasti runsaan lumisäteen jäljiltä erittäin hankala paikka. Ja sitten hän, jota kaikkein eniten varmasti pelätään, mietitään, mikä on Björn Dahlin kunto. Jos hän tänään voittaa, hänestä tulee kaikkien aikojen talvikisaurheilija, olympiaurheilija, eniten olympiamitaleja sen jälkeen, jos tänään se kultainen mitali tulee, mutta me emme siihen usko, mutta seurata häntä pitää. Tässä kilpailussa riittää jännitystä viimeiseen sekuntiin asti. Niin pitkään pitää katsoa, että Björn Dahl on maalissa ja vasta sen jälkeen voidaan ruveta tekemään mitaliseremonioita. Tätä jo odoteltiin, että missä on Jari ja sieltä hän tulee. Vielä viimeinen kärki. Tässä vaiheessa on toisena, enää 4 sekuntia Albaan! Nyt tsemppiä, naskit alkaa olla pihalla, taistelet mitaleista! Voiko sen enää selvemmällä suomen kielellä sanoa? Jari ainakin tietää, missä mennään. Albarello on 3,7 sekuntia. Ensimmäinen väliaikapiste, joka on vasta suuntaa antava. Siellä Albarello oli 8 sekuntia Jaria edellä. Ja norskit alkaa olla pihalla. Ja häntä odotellaan. Siinä, kyllä. Siinä Mika. Minuutti aikaa, tuosta menee enää vajaat 0,5 minuuttia, joten Myllylän vauhti jatkuu erittäin hyvänä.
Ja pitää muistaa, tieto Maasalta kertoi, että siellä on sattunut pieni haaveri, kun Myllylä ohitti Auskoodin, joka lähti minuuttia hänen edellään. Ja varmasti tuossa kaatumisessa on tuhraantunut useita sekunteja, mutta mikä tärkeintä... Mutta mikä tärkeintä, mies säilyi ehjänä, varusteet säilyivät ehjänä, eli haaveriin ei olympia toive ja kultamitali toivo hiipunut. Päinvastoin siitä hän sarmasti sai vielä lisää iskua 8,5 kilometriin 26 sekunnin johtoasemassa. Ja tarkasti Trondheimissa viime talvena satoi vettä taivaan täydeltä. Silloin vaativassa kelissä Mika Myllylä voitti maailmanmestaruuden uransa ensimmäisen. Olosuhteet tänään ovat ehkä vielä vaativammat. Tulisiko tänään se ensimmäinen olympiavoitto? Smirnov. Täältä menee vielä lähes minuutti, jos oikein sen kellotuksen muistan. Ja Smirnellä ei ole aikaa enää kuin 10 sekuntia ja ainakin yhden kerran ja toisen kerran lipsahtaa suksi. Melkoisen tasapainoisen näköistä hiihtoa kuitenkin tuossa Smirnen hiihtoa. Siinä tulee Auskood. Taimainen puhta ensin, sitten Auskood ja hän on myyty. Hän on myyty. 16 huoltomiestä. 16 huoltomiestä tekee töitä. Suomella 7. Mutta ehkä se on laatu, joka ratkaisee. Ei mä. Fem före Dähli! 10 edellä Dähliä. Sen sieltä poimin. Eli se tarkoittaisi sitä, että Dähli on jäänyt jo 30 sekuntia kohta Mika Myllystä. Tässä tulee Jevne ja hänkin putoaa. Hän putoaa lisää. Aika reilu nimittäin on jäänyt 26 sekuntia Myllystä. Ei ehdi isometsäänkään Jevne. Sijoitukset vaihtuvat tässä kohtaa nopeaan tahtiin. Siinä on aika tiukka rypäs, mutta ero on se, joka ratkaisi. Ja se on 36 sekuntia Myllylään. Tiedän sen, että kello on kotisuomessa muutaman minuutin yli 3 maanantai-aamuna. Raskas työviikko edessä, mutta nyt jos koskaan kannattaa valvoa. Ja sitten Björn Dähli. Vielä käy vertailu ykköseen, mutta ei pitkään. Ja sen jälkeen jokainen sekunti on sinivalkoisten lasien läpi katsottuna arvokas. Voi sanoa tuosta suksesta, että ei tuo kyllä niin huono ole kuin Sivertsenin ja Auskoodin suksi, että tuolla suksella kuitenkin pystyy hiihtämään. Nyt poista 73 hiihtä ja mennä ja alkaan nähdä, niin on plussa 4-3. Marco Albarello on ilman muuta tämän kilpailun yllättäjä alkumatkasta ja mietitäänpä, mitä Hirvesniemen ja Albarellon välillä on tuolla matkan varrella tapahtunut. Tässähän tulee aivan kummallisia ajatuksia mieleen. Toivottavasti ja varmasti tieto myös Harrin korviin kantautuu siitä, että kuumaryhmä takana ei ole tullut ollenkaan niin kovaa kuin etukäteen saattoi odottaa. Dähli on kaukana. Ne 50 sekuntia Mika Myllylän takana, kun on hiihdetty 8,5 kilometriä. Harri on noussut 2 sijaa tuossa 1,8 ja 8,5 kilometrin välillä. Kyllä, 1,8. Myllylä kärjessä, Isometsä 8, Kirvesniemi 14. Ja sitten 8,5 kilometriin. Mika johtaa, Jari kolmantena, noussut 5 pykälää ja Harri 12. Siellä Suomi-Italia maaottelu. Runsaat 1,5 minuuttia voi joka tapauksessa laskea sieltä. Ja kyllä lähetyksen ohjaaja ainakin osaa arvostaa Kirvesniemen saavutuksia. Mielellämme Harrin hiihtoa katsomme. Hänellä on siis 6. talviolympiakisat. Vaimo Marja-Liisa osallistui myös 6 kisoihin. Tässä kilpailussa mukana hiihtävä Jochen Beele. Hänelläkin 6. talviolympiakisat. Ja tuolta ampumahiidon puolelta Itävallan Alfred Eder on pystynyt myös vastaamaan. Italia 20 sekuntia 7.
mutta vielä toistaiseksi vauhti on kestänyt vertailun Alparellon. Hiukan kuitenkin jälleen trendi kääntyy toisin päin. 12,3 kilometrin kohdalla Isometsä johti Alvarelloa 2 sekunnilla. On tullut 2,5 kilometriä 5 sekuntia hitaammin. Ja nyt muistan kertoa myös sen, että noin 1:20 Jari käytti tullessaan tuolta viimeistä edellisestä mutkasta maalin kohdalle. Mutta vauhti ei ollut Järin kovaa. Se pitää muistaa, ja Valbuusa sen sijaan, hän tulee vauhdikkaasti ja vetää perässään Ukrainan Mihail Artjukovia. Valbuusa oli ja on kakkosena tuolla 12,3 kilometrin kohdalla, silloin 11 sekuntia Isometsän edellä, ja nyt tuota eroa tulee koko ajan lisää. Tässä voi käydä niin, ja vaan ehkä käykin niin, että Jari saa hyvän peesin Valbuusasta. Ja Mika tulee jo sillä perässä. Tulee siinä. Ei, ja vauhti ole hidastunut mihinkään, päinvastoin. Valbuusa on nyt se vertailupohja. 52 sekuntia oli 12,3 kilometrin kohdalla ja nyt sitä on 1:15. 2,5 kilometrissä 25 sekuntia on Myllyllä mennyt kovempaa kuin Valbuusa. 1:15 puolimatkassa miesten välistä eroa. Sen näkee eri planeetalta. Eri planeetalta on kyllä. Kyllä tuo mies. Karpaasin käännös muuten täällä englanninkielisessä opuksessa on mies, joka kulkee metsässä ja kerää marjoja. Aika karski marjan poimija Mika Myllylä. Niin nyt on myös Ebisava siirtynyt tuonne Jarin edelle. Ja kyllä kun vertasi tuossa tuota Valbuusan ja Jarin menoa, jotka menivät peräkkäin, niin siinä oli selvä ero. Ja sitten kun tuli vielä Mika, niin siinä oli vielä 1 aste ero. Eli Mika on vahvimmillaan noilla tasatyöntöpätkillä kyllä maailman paras tasatyöntäjä. Ylävartalosta löytyy niin hurjasti voimaa. Kyllä se tuntuma, mikä eilisiltana jäi, kun Suomen joukkueen hotellilla hetkeksi piipahti kysymässä viime kuulumiset. Myllyllä ei silloin sanonut sanaakaan kenellekään. Istui omissa oloissaan keskittyneen näköisenä. Silloin saattoi jo aistia ja aavistaa sen, että jotain hurjaa tapahtuu huomenna, ja nyt se on tapahtumassa. Puolimatkassa Myllyllä on tiukalla otteella kiinni olympiavoitossa. Olympiavoitossa, jonka suomalainen mieshiihtäjä henkilökohtaisella matkalla on saavuttanut edellisen kerran 34 vuotta sitten. Ja ainakaan tällä hetkellä ei mitään merkkejä ollut siitä tuossa puolessa matkassa, että tuo alkuvauhti, ensimmäinen kierros olisi liian kovaa vauhdiltansa ollut. Faunerin vauhti suhteessa Alvarelloon on kiihtyvä. Hän on tulossa aavistuksen ylöspäin, mutta hänkin on jäänyt 20 sekuntia 2,5 kilometrin matkalla Myllylään. Ja sitten mielenkiintoinen mies Erlin Jevne. Selvästi nyt on rytmiä norjalaisen hiidossa ja tuo tuttu tasatyöntö, kädet, kyynärpäät nousevat korkealle. Hän on jo ohittanut Vladimir Smirnovin. Kyllä Jevne on tekemässä samaa temppua kuin viime talvenakin, eli on, kun kisakunnolla pääsee käyntiin nousemassa ylöspäin, mutta ei se mitään auta. Hänkin on jäänyt jo yli minuutin suomalaisesta. Ja taitaa tehdä tiukkaa tuohon Valbuusan aikaan myös. Kyllä, oli, hän oli 6 sekuntia Valbuusaa takana 12,3 kilometrin kohdalla, joten Valbuusa ja Jevne suurin piirtein sama tahti. Dääli jatkaa erokärkeen ja Myllylään 2,5 minuuttia, sijoitus 13. Nyt se on ehkä ylpeydestä sitten kiinni, mitä Dääli tekee. Tuleeko sivuun vai hiihtääkö loppuun asti? Tässä listaa puolivälissä Myllylä, Valbuusa, Jevne. Tällä hetkellä Valbuusa, Jevne vahvimmin kiinni mitaleissa. Alvarello aavistuksena tulossa listalla alaspäin. Ja samaa täytyy valitettavasti sanoa Jari Isometsästä, joka on puolimatkassa 7. Suomalaisten suksivalinta oli onnistunut hyvin. Mahdollisuuksia kympin sakkiin Harrilla. Se pitää paikkansa puolimatkassa, sijoitus 12. 10 joukkoon. Ei ole kuin muutamia sekunteja. Nyt Harri selvästi kärkeen. Venäjän Kravchenko on jäänyt 2:36.
Nyt tulee Myllylä ja Jari, vaikka irvistys on kova, niin nyt ei sovi antaa periksi. Siinä vauhdissa kun pysyt, niin tässähän voi tapahtua suomalaisittain aivan ihmeitä. Kato, 2,5 minuuttia ja se on Jari toisena. Jari on tuossa vaiheessa toisena, kyllä, se oli aivan oikein. Jari Isometsä on kakkosena, 16 sekuntia Alba Rellon edellä tuossa kohtaa. Ja Harri neljän. Toukokuun 10. päivä Harri Kirveles nimi täyttää 40 vuotta. Ja taitaa olla niin, että eläkepäivät sen kun vain siirtyvät ja siirtyvät. Kyllä Harri sen verran pohdiskeleva mies on, että ei varmastikaan malta tällaisen suorituksen jälkeen laittaa suksia nurkkaan. Se on sitten eri asia, mitä Marja-Liisa siihen sanoo. Joka tapauksessa loistava, hieno ura saa jälleen jatkoa. 10 joukkoon uskaltaisin tässä vaiheessa lupailla. Se olisi 26. kerta arvokisoissa henkilökohtaisella matkalla, kun näin käy. Ja vielä löytyy spurttia loppuun. Ne kymmenykset saattavat olla arvokkaita, kun lopullisia sijoituksia jaetaan. Näin Harri Kirvesniemi. Hieno hiihto, loistava voi vauhdin jako, tarkkaili alussa, paransi sitten vauhtiaan ja yli 5 minuutilla tässä vaiheessa kilpailun jälkeen. Ja taitaa olla, että kovin montaa voimanripettä ei ladulle jäänyt. Ja ajattele, mies lähti numerolla 18 ja tuli kolmantena hiihteenä maaliin. Tuo kertoo tietysti siitä, että Mika on myös väsähtänyt. Ei hänkään teräsmies ole, vaikka hurja karpaas jonkin. Marko Anttola siellä taustalla, joka on vastannut Mikan suksien huollosta. Se on mukavaa, että hänetkin näihin kuviin saimme. Tärkeä mies tämän miehen taustalla, Marko Anttola, joka jo ennen lähetystä kertoi sen, että kun suksia valitaan, niin Mika ei siinä pitkään mieti. Hän ottaa sen parin, joka sopivalta tuntuu, sillä mennään. Sen jälkeen ei enää asiaa murehdita. Ja 3.30. Viisi. Katsotaan, mikä on ollut Harrin ja Mikan vauhti tuolta. 20 sekuntia nopeammin on Myllyllä tullut nyt nuo viimeiset 4 kilometriä. Ja Isometsä menee tässä vaiheessa kakkoseksi. Ja Faunerin hiihto näyttää hyvältä. Suksi toimii erittäin hyvin ja ei mitään merkkiä siitä, että hän olisi väsynyt tuossa vaiheessa. Sitä on nyt minuutti, eli Silvio Fauner on menossa kohti olympiamitalia, jos ei ihmeitä tapahdu. Ja se tarkoittaa sitä, että takaa jokisassa 50 vapaalla tämä on kova mies. Syyskuussa solisluu murtui maastopyörä onnettomuudessa. Sitä huolimatta maltilla, rauhassa rakentaen, hän on pystynyt kuntoaan nostamaan niin, että se riittänee tänään olympiamitaliin. Takaa tulee vielä Jevne. Kyllä se siltä näyttää. Näyttää siltä, että Fauner ei, on jo näin korkealla Jevne. Katselin tuon kohdan väärin. Kyllä Jevne on vahvoilla. On sittenkin kovempi kuin Fauner. Eroa on 23 sekuntia. Ja kauaa ei tarvitse odotella. Hänellä on vielä 5,5 minuuttia aikaa. Tästä menee 1,5. Haavereita ei ole sattunut. Jevne oli edellisellä väliaikapisteellä 1,5 minuuttia perässä. Ja kuulitte varmasti Marko Anttolan huudon sieltä ladun varrelta. Ei ehdi Jevne ottaa kiinni. Ja siellä taustalla jossakin Jari Isometsä käy omaa taisteluaan. Käy taisteluaan ainakin omassa mielessään vielä olympiamitalista. Mika Myllylän pitkän työn yksi kiitos odottaa runsaan minuutin päästä. Hän on kovien kelien mies ja katsokaa ilmettä. Nyt siinä on jo helpottumista niin kuin pitää ollakin. Vuosi sitten hirvittävissä oloissa Norjan Trondheimissa uran ensimmäinen maailmanmestaruus. Se tuli hiihdon kuninkuusmatkalla 50 kilometrillä. Ja nyt 34 vuotta on tätä hetkeä odoteltu. Suomalainen mies henkilökohtaisella matkalla voittaa hiihdon olympiakultaa. Eero Mäntyranta teki sen Innsbruckissa vuonna 1964. Ja nyt on Mika Myllylän suuri hetki. 28-vuotias suomalainen kääntyy maalisuoralle ja tuon suoran päässä odottaa olympiavoitto. Nyt pitää Mikan nauttia. Nyt on se hetki. Tätä varten hän on tehnyt vuosia ja vuosia kovaa työtä. Hän ilmoitti jo etukäteen, että Naganon kisat ovat hänen uransa päätavoite. 30 kilometriä täällä uran päämatka. Ja nyt se palkinto on tässä. Hän on 5. suomalainen mies, joka voittaa henkilökohtaisen olympialaisen kultamitalin ja saa siitä vielä Suomen lipun käteensä. Näin 34 vuoden odotus päättyy. Mika Myllylä on hiihdon olympiavoittaja.
tulee viimeisillä voimarippeillään kohti maalia. Ensimmäinen onnittelija varmasti Mika Myllylälle. On toinen karpaasi Jari Isometsä, joka on maalissa, menee tässä vaiheessa kakkoseksi. Eikä yhtään kovempaa. Yhtään kovempaa ei Jari olisi pystynyt tänään hiihtämään. Hän teki sen, minkä voi. Ja siellä konkarin onnittelut. Harri Kirvesniemi, Mika Myllylä. Mestareita kumpikin. Tuosta ei enää anneta italialaiselle mahdollisuuksia hopeamitaliin, mutta mitali on Italiaan tänään kuitenkin lähdössä. Balbuusa on jaksanut niukin naukin loppuun asti niin, että Harri Kirvesniemi pysyy takana, mutta Myllylä meni kaukana, kaukana edessä. Erling Jevne varmasti miettii, että mitä tässä voi tehdä. Kaksi loistavaa hiihtoa arvokisoissa, ensin MM-kisojen 50, sitten olympiakisojen 30, ja mitään ei voi. Mika Myllylä menee liian kovaa, meni viime vuonna, menee tänä vuonna. Fauner tulee maaliin, ei ole merkittävästi pystynyt Isometsää enää loppukilometrillä pudottamaan, mutta se riittää kuitenkin ja hän on tyytyväinen ja syystäkin. Ja tässä tulee Erling Jevne, Norjan toinen mitali näissä talviolympian kisoissa maastohiihdosta. Eilen Anita Muenkidon pronssia naisten 15, nyt Erling Jevne hopeaa miesten 30. Miehen uran toinen henkilökohtainen arvokisa mitali. Nyt on yksi kumpaakin, hopeaa MM-kisoista, hopeaa olympiakisoista, ja aina on edellä ollut sama mies. No niin Mika, koko Suomen kansan puolesta onneksi olkoon olympiavoittaja. Mitä liikkuu päässä nyt raskas kisa takana? No oli kyllä tosi raskas, että ei oikein vielä ymmärrä tätä tapahtunutta, mutta kyllä se oli tosi rankka kisa heti ensimmäistä kilometristä asti. Ja ei siinä voinut olla varma oikeastaan missään vaiheessa, että vaikka johto oli aika selvä. Siinä oli kuitenkin tuo loppua kohti väsy itsekin niin kova. Että. Missä vaiheessa rupesit ajattelemaan, että tänään saattaa tulla kultamitali? No tossa 15 jälkeen rupesi sillä tavalla miettimään, että tässä saattaa jos jaksaa, mutta ei siinä voinut kuitenkaan herpaantua. Piti yrittää keskittyä koko ajan siihen hiihtämiseen. Millaisia terveisiä kotiin Suville ja Benjaminille? Rakkaita terveisiä, mä rakastan teitä ja terveisiä koko Suomen kansalle. Täällä on tosi mahtavaa täällä nyt. Terveisiä! Lake Placidissa Veli Saarinen tuo putken aloitti ja nyt sitä jatkaa 34 vuoden tauon jälkeen Mika Myllylä.
Veikko Hakulinen, Eero Mäntyranta, Kalevi Hämäläinen ovat tuon saman tunteen saaneet kokea. Kakkonen tänään, kuten viime vuonna Trondheimissakin, Norjan Elling Jevne, kun matka on pitkä ja hiihtotapa perinteinen, on hän norjalaisista kovin. Ja sinne vierelle mies, jota näissä kisoissa kannattaa hyvin tarkasti seurata. Silvio Fauner toipui syyskuisesta solisluuvammasta, nyt pronssimitalikuntoon. Näin, voiko päivä ja viikko sen paremmin alkaa kuin näillä kuvilla, ja kuulemma siellä Helsingissäkin liikenne lakkoon jo seis, että töihinkin pääsee bussilla, eli oikein hyvää viikonjatkoa ja muistakaa seurata näitä kisoja. Mika Laitinen, Suomi, hän on voittanut kerran arvokisoissa henkilökohtaisen mitalin, se tuli pari vuotta sitten Thunder Bayssä, kolmas tila normaalimäen kilpailussa. Nyt olot ovat kuin Mikalle luodut. Koekierroksella 84,5 metriä. Ja Mikahan on sekä olympiavoittaja että maailmanmestari joukkuemäessä. Nyt toivotaan menestystä henkilökohtaisessa mäessä. Ja sieltä tulee Mika Laitinen ja tulee hyvä hyppy. Hyvä hyppy. Mika Laitinen onnistuu tässä hypyssään. Se on selvästi parasta Mikaa, mitä tällä kaudella näin tyylisesti on nähty. 82,5 metriä. Hieman olisi saanut olla metrejä lisää, mutta tyylipisteet ovat hyvät. Ja näin Mika Laitinen menee kolmanneksi, 100,5 pistettä. Jesh johtaa Dessyn toisena. Mikkola koekierroksella 81,5 metriä. Mikkola, jolla on pitkä komea ura takanaan ja tulee hyvän näköisessä asennossa, mutta metrejä olisi Ari-Pekallakin saanut olla lisää. Yli 80 hän leijaa, mutta vieläkin pidemmälle olisi pitänyt mennä, 83 metriä. Tämä ei aivan kärkeen riitä, taistelee Laitisen kanssa samoista sijoista, 101,5 pistettä. Seuraavana hyppyvuorossa Hiroya Saito, 27-vuotias japanilainen, jolta vielä arvokisa menestys henkilökohtaisella puolella puuttuu. Pari maailmankappoittoa on uralle tullut. On nytkin maailmankapissa sijaluvulla 9. Kotiyleisö pauhaa ja ottaa Hiroya Saiton vastaan ja hyvä hyppy jälleen sinne 85 ja 90 metrin väliin. Japanin päävalmentaja Manabuono saattaa myhäillä tyytyväisenä. Hyvin on alkanut ja parhaat valttikortit ovat vielä hyppäämättä. 86,5 metriä ja 19 tasaisesti kolmanneksi. Kasai, Brenden, Saito, Schwarzenberger, Horngacher, Jesh siinä kuuden kärki, Nikkola seitsemäntenä, Laitinen yhdeksäntenä. Kun vuorossa Suomen Janne Ahonen. Vuosi sitten Trondheimissa hän voitti tämän normaalimäen maailmanmestaruuden. Hyppäsi täällä komeasti 88,5 metriä koekierroksella. Hän saa merkin. Janne Ahonen, Lahti ja Suomi. Ehkä meidän paras valttikorttimme tässä kilpailussa ilmassa. Tulee hyvännäköisessä asennossa ja pitkä hyppy myöskin Janne Ahosella, ja hän tekee sinne alastulon. Samoin 85 ja 90 metrin väliin se meni, 86,5 metriä. 19, 110 pistettä, ja Janne Ahonen sijoittuu nyt neljänneksi.
häviää puoli pistettä Saitolle. Kasai, Brendan Saito, Ahonen, siinä neljän kärki. Seuraava hyppääjä on ilman muuta yksi vakavimmista mitalin tavoittelijoista täällä, Andy Wiedhölzl. Itävalta hyppäsi 90 metriä koekierroksella. Voitti Sapporon maailmancup-kisan juuri ennen olympialaisia. Andreas Wiedhölzl. Ja Andy Wiedhölzl, hyvä hyppy häneltäkin. Hän tekee kauniin alastulon. Tasaisesti sinne 85 ja 90 väliin hypytyt putoavat ja tämä hyppy kantaa jopa 88 metriä. Elikkä se on toistaiseksi pisin hyppy. Ja komeat tyylipisteet takaavat sen, että Wiedhölzl kärkeen. 114,5 pistettä. Pisteellä ohitse Norja Kikasain. Andy Wiedhölzl ykköseksi. Mutta kuinka kauan Wiedhölzl saa ykköstilansa pitää? Jani Soininen hyppäsi täällä koekierroksella 91,5 metriä. Jani Soininen tällä kaudella jo pari maailmancup-voittoa. Yhtään henkilökohtaista arvokisamitalia ei vielä ole. Jani janoaa sitä, tulee hyvä saasennus ja tulee pitkälle. Janilta hyvä hyppy, todella mainion saumaan. 90 metriä, se on kilpailun pisin hyppy toistaiseksi. Ja ilman muuta on selvää, että näillä tuomaripisteillä Jani Soininen menee kilpailun kärkeen ja kirkkaasti. 118,5 metriä, suomalaisjohto. Näin Wiedhölzl siirretään toiseksi, Kasai kolmanneksi, Brendén neljänneksi, Saito viidenneksi ja Janne Ahonen kuudenneksi. Siinä nyt loi Jani Soininen tiettyjä paineita herroille Harada, Tooma ja Funaki. Heistä ensimmäisenä pääsee Masahiko Harada kokeilemaan onneaan. Harada on yleensä kyllä vuoden varma ollut näissä tämän kokoisissa mäissä. Hänellä on kaksi maailmanmestaruutta takanaan ja nyt hän tulee hyvässä asennossa. Ja suurin piirtein samaa luokkaa kuin Soinisen hyppy. Mielestäni ei ollut ainakaan oleellisesti pidempi, no oli se, 1,5 metriä, siihen saadaan enemmän pituutta. Ja näin Masahiko Harada siirtyy kilpailussa kärkeen. 121 pistettä, kyllä. Masahiko Harada ykköseksi. Ei auttanut, vaikka kuinka yritti sinivalkoisten lasien läpi katsella hänen hyppyään. Kyllähän se on todella upea, komea hyppy. Ja millaisessa paineessa Harada tuon hypyn teki? Uskomatonta, että hän siihen pystyi. Dieter Tooma seuraavana hyppyvuorossa. Tooma on pitkien hyppyjen mies ja hyppää pitkään myöskin nyt. Taisi mennä yli 90 metriä myöskin Toomalta. Eipä mennytkään. 84,5 metriä vain. Pisteet ovat hyvät. Tooma tekee pitkästä aikaa alastulon. Anteeksi vain, erehdyin linjasta tällä kertaa. Näin siis Harada saa pitää ilman muuta kärkipaikkansa. Soininen kakkospaikkansa ja myöskin Wiedhölzl kolmospaikkansa. Tooma ei heitä uhkaa. Mutta nyt Kazuyoki Funaki, Lentomäen maailmanmestari, maailmancupin voittaja. Tai maailmancupin ykkönen tällä hetkellä, mäkiviikon voittaja. Hyppyvuorossa koekierroksella 92 metriä. Kazuyoshi Funaki, Japani, yleisö ylvii. Funaki lentää ja lentää mielestäni yli 90 metriä. Mutta lentääkö niin pitkälle, että uhkaisi Haradaa? Ei, vai 87,5 metriä. Näin Harada säilyttää ykköspaikkansa ja Soininen säilyttää kakkospaikkansa, vaikka Funakille jälleen näytetään 20 pistettä. Ja nyt näemme tässä ensimmäisen kierroksen tulokset, siis Harada, Soininen, Wiedhölzl. Yllättävän isot tulivat erot ihan tässä kärjessä. Ahonen löytyy sieltä sijaluvulta 8. Sitten Nikkola sijaluvulla 15 ja Laitinen 17, siis kaikki suomalaiset 17 joukossa. Me alamme odottaa sitten jo Mika Laitista. Mika Laitista, joka oli voittamassa Albertvillessä joukkuemäen olympiakultaa. Siellä hän oli myöskin normaalimäen kilpailussa 5. Ja sanotaankin, että
Toni Niemistä lukuun ottamatta joukkuekilpailuun osallistuneet suomalaiset ovat viimeiset, jotka ovat voittaneet perinteisellä tyylillä olympiakultaa. Ja sieltä tulee Mika Laitinen, lentää sinne 84 metrin tuntumaan. Taisi olla hieman pidempi kuin, eipä ollutkaan, oli metrin lyhyempi kuin ensimmäisellä kierroksella. 199 pistettä viidenneksi. Näin siis Doletsal kärjessä, Jekle toisena, Reutteler kolmantena, Schmidt neljäntenä ja Mika Laitinen viidentenä. Hän ei pystynyt tällä toisella kierroksella asemiaan kohentamaan, mieluummin päinvastoin. Pystyykö Nikkola kohentamaan asemiaan? Ari-Pekka Nikkola, joka on niin monta kertaa ollut meidän mäkijoukkueemme aloittaja ja viitoittanut sen tien huippumenestykseen. Pystyykö hän nyt kohentamaan henkilökohtaista asemansa tässä kilpailussa? Hyvännäköinen hyppy, 84 metriä ehkä. Ensimmäisellä 83, toisella 83,5. Kaksi hyvin tasaista hyppyä Ari-Pekka Nikkola kilpailuun saa aikaiseksi, menee toiseksi. 205,5 pistettä. Ei APkään oleellisesti asemiaan tästä muuksi muuta. Janne Ahonen, Suomi. Ja Janne on valmiina siellä lähtötasanteella. Ensimmäisellä kierroksella 86,5 metriä. Nyt tullaan yhtä lavaa ylempää. Hyvännäköisesti Janne tulee ja tulee pitkälle. Pitkä hyppy, hyvä hyppy Jannelta. Loistava alastulo siihen. Ja Hannu Lepistö voi siellä todeta myöskin valmentajatornissa, että Janne Ahonen on onnistunut. 91,5 metriä ja tuomaripisteet ovat hyvät. 19,5 ja Junnoselta 20. Ruotsalaistuomari 19,5. Näin Janne Ahonen puolestaan siirtyy selvästi kilpailun kärkeen, 231,5 pistettä. Loistava hyppy toisella kierroksella. Hyvä Janne, taistelet mitaleista tässä kilpailussa. Mutta mitali on vielä vaikean työn takana. Hyppäjiä on jäljellä. Heistä ensimmäisen kierroksen jälkeen seitsemäntenä ollut Hiro ja Saito. Hän oli puoli pistettä Jannea edellä, joten käytännössä hän tarvitsee samanlaisen hypyn kuin Janne äsken teki. Yhtä tyylikkään kaiken lisäksi. 91 metriä on Saiton hypättävä siirtyäkseen kärkeen. Ja sieltä tulee Hiro ja Saito. Kotiyleisö huutaa aivan valtavasti, mutta ei riitä. Saiton hyppy ei missään tapauksessa riitä Janne Ahosen lyömiseen tässä kilpailussa. Parhaansa Saito yritti, mutta vain 83 metriä epäonnistuminen selkeästi. Ja näin Saitolle yhteispisteet 213,5. Ne riittävät tässä vaiheessa kolmanteen tilaan. Number 25, bib number 51, Christian Brenden, Norway. Christian Brenden ensimmäisellä kierroksella 87,5 metriä. Norway. 90 metriä on ylitettävä. Yksi metri merkitsee kahta pistettä. Ja tämän matematiikan mukaan, jos tyylit ovat samat, niin Brendenin on ylittävä 90 metriä pystyäkseen sivuttamaan Janne Ahosen, mutta ei tule mitään, ei tule yhtään mitään, myöskin Brenden epäonnistuu. Hermo ei kestänyt tiukassa paikassa, tämä ei ollut ensimmäinen kerta, kun Brendenille näin kävi. Janne Ahonen edelleenkin ykkösenä ja ylivoimaisesti. Christian Brenden menee kolmanneksi. Vielä viisi hyppääjää hyppäämättä. Kasai, Hunaki, Wiedhölzl, Soininen, Harada. Heistä ensimmäisenä Noriaki Kasai, kokenut japanilaishyppääjä, joka tarvitsee sellaisen 90 metrisen hänkin ohittaakseen Janne Ahosen. Ja Noriaki Kasai tulee. Vakuuttava hyvä asento, mutta ei ole 90 metriä. Janne Ahonen säilyttää edelleen kärkipaikkansa. Jo toinen japanilainen ulkona kärjen taistosta.
yleisön huutomyrsky lakkaa kuin veitsellä leikaten. Kolmanneksi 84,5 metriä. Japanin valttikorteista kolmas on seuraavana tulossa Kazuyoshi Funaki. Ja etukäteen kun tässä hieman ajatteli tätä kuviota, niin saattaisi uskoa, että Funaki voisi tästä taka-ajoasemasta hypätä kyllä todella pitkälle. Hänellä ovat siihen eväät olemassa. Katsotaan nyt, pitääkö tämä paikkansa. Kazuyoshi Funaki, Japani. Tulee. Ja tulee pitkälle. Se oli pitkä hyppy. Funaki kyllä siirtyy tämän hypyn ansiosta kärkeen. Se oli selvästi yli 90 metriä helpottunut hymy. Olin oikeassa, 90,5 metriä itse asiassa. Ja hyvät tyylipisteet jälleen Funakille. Hän siirtää siitä kärkipaikalta meidän Janne Ahosemme toiseksi. 2 pistettä ja eroa Funakin ja Ahosen välille, mutta Funaki menee nyt kilpailussa johtoon. Hänen hermonsa piti tiukassa paikassa 90,5 metriä. Tätä vähän etukäteen pelkäsinkin. Sitten Andreas Widhölzl. Yli 90 metriä tarvitaan, jos Widhölzl aikoo mitaleista taistella. Ja se on kova paikka se. Widhölzl on pystynyt voittamaan maailmancupin kilpailun tällä kaudella pariin otteeseen. Mutta nyt hypätään olympiakullasta. Hänen jälkeensä sitten Jani Soininen, Suomi ja Jyväskylä. Mutta nyt Widhölzl ei näytä kovin hyvältä. Tulee kuitenkin pitkälle. Se ei näyttänyt tulevan. Se oli hyvin tuollainen matala hyppy. Sukset viistivät lumen pintaa, mutta Widhölzl painoi ja painoi. Ja painoi 90,5 metriin. Kyllä hän tekee tästä raisun kilpailun. Katsotaan nyt mihin se riittää. Se riittää toiseen tilaan. Hän sivuuttaa puolestaan pisteellä Janne Ahosen. Näin nyt Widhölzlkin mitalikannassa kiinni. Olipa todella rohkea hyppy häneltä. Ja Funaki nauttii siellä tästä tilanteesta. Hän johtaa kilpailua kun 2 hyppääjää on jäljellä. Funaki on ainakin mitalin voittanut. Mutta nyt Jani Soininen. 90 metriä ja mitali on sinun. Jani Soininen hyppää nyt olympiamitalista. Ensimmäinen henkilökohtainen arvokisamitali on lähempänä kuin koskaan. Tuulen suunnan muuttumista ilmeisesti siellä odotetaan. Nyt on pakko lähteä vai oliko tuuli liian kova? Mitä nyt tapahtuu? To provide safe and equal wind conditions for the athletes, competition is momentarily delayed. Ja täällä kuulutetaan, että urheilijoille halutaan tasapuoliset olot. Näin Soininen joutuu sieltä nousemaan ylös. Ja täällä kerrotaan nyt todellakin, että kilpailu keskeytyy siis tuuliolojen takia. Funaki odottaa alhaalla jännittyneenä, kuinka hänen oikein tässä käy. Hän on jo mitalin ottanut, se on varmaa, mutta väri on vielä hieman epävarma. Siellä Harada, joka tietää, miltä tuntuu voittaa arvokisoissa. Hän on voittanut 2 maailmanmestaruutta urallaan. Nyt Jani Soininen. Kaikki on mahdollista. Häntä ennen kukaan ei ole kyennyt oikeastaan minkäänlaiseen huippuhyppyyn. Toisin käytöksen pisin hyppy, 91,5 metriä. Se on Janne Ahosella. Jospa Jani pystyisi samaan, niin hän siirtyisi ylivoimaisesti kilpailun johtoon. Mutta edelleenkään hän ei saa lähtölupaa. Nyt tulee Jani Soininen. Jani Soinisen elämänsä tärkein hyppy edessä. Tulee ja tulee hyvin, tulee 90 metriin Jani Soininen. Nyt katsotaan sitten mihinkä se riittää. Siellä Kazuyoshi Funaki taputtaa Soiniselle 89 metriä. Jani Soininen 89 metriä, tyylipisteitä 19,5. Menee ykköseksi,
19, 19.5, 18.5 ja 19.5. Jani Soininen kilpailussa kärkeen pisteen 2.34.5. Nyt kaikki on kiinni enää yhdestä hyppääjästä ja hän on Harada. Masayoshi Harada, Masahiko Harada, Japani. Kestääkö Haradan kantti? Ilmeisesti nyt jo hieman vaikeahkoiksi muuttuneissa oloissa. Harada tarvitsee 88 metriä suurin piirtein, se riittää. Jos se on tyylikäs hyppy. Kotiyleisö huutaa täällä lakkaamatta. Jani Soininen on jo varmistanut itselleen uransa ensimmäisen henkilökohtaisen arvokisamitalin. Hän on sen ansainnut, jos kuka. Nyt katsotaan, mikä on mitalin väri. Masahiko Harada tulee. Ja kotiyleisön suunnattomasti mylviessä Harada lentää. Ja lentää sinne 90 metrin linjalle, mutta tämä taitaa merkitä sitä, että Jani Soininen ottaa tässä mahdollisesti voiton. 84,5 metriä vain. Ja Harada on pettänyt kotiyleisön kannatuksen. Jani Soininen, Suomi on olympiavoittaja. 228,5 pistettä ovat Funakin Haradan yhteispisteet. Ja niillähän putoaa mitaleiden ulkopuolelle viidenneksi. Mihin sitä vielä joutuu, jos kaikki kilpailut ja kaikki päivät ovat yhtä jännittäviä? Hän ajoi ulos. Luca Cattaneo, italialainen, teki samanlaisen voltin kuin Herman Mayer ja hänet vietiin helikopterilla sairaalaan. Puolustava olympiavoittaja Tommy Mou sijoittui 12. Kanadan Brian Stemmel laittoi kärjen ahtaalle, uhkasi jopa Cretierin kärkipaikkaa, mutta hänkin joutui radalta sivuun ja ikuiseksi arvoitukseksi jää, pystyykö Stemmel sitten, olisiko hän kyennyt kärkipaikan ottamaan. 10 sakkiin tulivat Ruotsin Patrick Järbyyn ja myöskin sadasosan pronssista hävinnyt Jörg Grünenfelder. Edward Winski puolusti pronssiaan, sijoittui viidenneksi ja Kyle Rasmussen Yhdysvalloista sijoittui yhdeksänneksi. Mutta tässä tehdään olympiahistoriaa, sillä maaliin liukuu Graham Bell, iso-britannialais-alppihiihtäjä. Viidensissä olympialaisissaan sijoittuu tänään siellä 23. Hänen uransa alkoi Sapporosta, silloin syöksyssä 32. Mutta kärkikolmikko piti pintansa loppuun saakka. Itävallan ainoa mitalisti, ennakkosuosikkimaan Hannes Trinkel, pronssia tänään. Syöksylaskussa Lasse Chus jatkaa hopeamitalilistaansa. Viime kauden maailmanmestaruuskilpailuissa 3 hopeista lätkää ja nyt syöksyn hopeamitali. Ja voittaja on ranskalaisveteraani Jean-Luc Cretier, joka maalialueella ennen kaikkea ilahdutti 8-vuotiasta Pierre-poikaansa soittamalla kotiin Ranskaan kertomalla isän olympiavoitosta. Kesällä juhlitaan, mennään naimisiin ja nyt ensimmäinen uran arvokisavoitto, edes ensimmäistä maailmancupin voittoa hän ei ole vielä tililleen saanut. Alppiyhdistetyn neljäs sija Albert Villestä saa komeaa jatkoa. Jean-Claude Killy vuonna 1968 edellisen kerran ranskalaisena voitti kultaa. Tässä kunnia taulukko Cretier, Chus, Trinkel ja sitten sieltä seuraavalta sivulta Kedinan jälkeen löytyy vielä muitakin tuttuja nimiä. Alppi uhdistettyä myöhemmin. Tarjolla tänään raskaan sarjan jääkiekkoa. Keith Kachuk USA vastaan Mats Dean Ruotsi. Man, I want to make sure every time I go on the ice I play hard. I don't want to let up for one second. And you know, I want to be a pain out there. I want to do whatever I can to keep the opposing team off their game and do whatever I can to help my team. Och det är väl det mycket handlar om, det är NHL, att få den här respekten så att du får kanske lite mer tid på dig på isen och mer uppskattat både från lagkamrater och från ligan i sig själv, så att säga, att man får mer respekt, så att absolut, det märker man. Here's a steal. Gilmore, right in there. Sundin
Niin, tuosta ottelusta me kaikki tiedämme tuli erittäin mielenkiintoinen siitäkin ja mennään katsomaan sitä koosteena. Täydellisesti kilpailusta tulee Pannu Kakku. Janne Ahonen putoaa pois toiselta hyppykierrokselta, kuten näette. Andy Wiedhölzl seuraavana hyppyvuorossa. Ja hänelle näyttäisi tilanne kohtalaisen mukavalta. Ainakin täällä alastulorinteen puolella lentoradan aikana puhaltaa selkeä vastatuuli. Wiedhölzl, normaalimäen pronssimitalimies. Ja tulee hyvin, tulee Andy ja haastaa jopa Okaben. Ei päästä Okabea helpolla tässä kilpailussa. Näin Wiedhölzl pitää kilpailun tasaisena. 131 metriä pisin hyppy toistaiseksi. Ja siellä on 2.20kin. Suomalais- ja ruotsalaistuomari antavat täydet pinnat. Ja näin Andy Wiedhölzl kärkeen 138,8 pistettä. Ja seuraavana hyppyvuorossa Jani Soininen, normaalimäen olympiavoittaja. Tuuli on nyt ainakin täällä alastulorinteen puolella edelleen hyvä. Teukut pystyy Janille. Jani hyppäsi koekierroksella 113,5. Olympiavoittaja tulee sieltä hyvännäköisesti ja pitkä hyppy, todella pitkä pamaus tähän saumaan. Onneksi sentään toisella meidän huippuhyppäjistämme käy hyvä onni Tuulen kanssa. Soininen 129,5 metriä, mutta tasajalka alastulo vie häneltä pinnoja, pieni horjahdus. Saksalainen antaa kyllä 19, mutta kai tuo 17,5 tästä hypystä oli kohdallaan. Wiedhölzl kärjessä, Okabe toinen, Soininen kolmas. Siellä on sitten Laitinen yhdeksäntenä. 114,6 ovat hänen pisteensä, hän on kärkeen nähden kyllä aika kaukana, mutta hyvään sijoitukseen loistavat mahdollisuudet. Dieter Thoma löytyy sijaluvulta 22. Norjan Christian Brendén, joka kuuluu ihan eliittiin, vieläkin huonommalta sijalta. Ja Ukrainan Lyvka on viimeinen hyppääjä, joka pääsee toiselle kierrokselle. Ja täältä tulee sitten ensimmäinen putoaja, hän on AP Nikkola. Ahonen sijaluvulla 37. Voi surkeuksien surkeus. Eipä kyllä onni ollut mukana, ei ollut mukana Höllvartillakaan, eikä Hannavaltilla, puhumattakaan Saitosta. Sitten hyppyvuorossa Blas Provnik, Slovenia. Ensimmäisen kierroksen jälkeen 20. Slovenialla on tukku nuoria lupaavia hyppäjiä. Blas Provnik on heistä yksi. Hyvän näköisesti Frovnikin tulee yli 120 metriä kirkkaasti. Hyvä hyppy. Blas Provnik, ikä 16 vuotta, 122,5 metriä. Ja Provnik kolmanneksi pudottaa Reutelerin neljänneksi. Thoma, Brendén, Provnik, Reuteler. Siinä neljän kärki. Roberta Mateja on kohonnut Puolan ykköshyppääjäksi. Kertoo olevansa erittäin kunnianhimoinen. Haluaa voittaa olympialaisissa tai maailmanmestaruuskilpailussa ja sehän on tietysti mahdollista. Ei tässä kilpailussa, mutta tulevaisuudessa. Ja lähettelee K-pistettä eli 120 metriä sinne 115 ja 120 välille. 118 metriä, Robert Mateja, Puola. Viidenneksi pisteet 219,6. Hyvin korkeatasoisena itse asiassa on käynnistynyt tämä toinen kierros. Mihal Doletsal seuraavana hyppyvuorossa. Hänen setänsä, Josef Samek, on Sveitsin valmentaja. Ja Doletsalinkin hyppy lähtee hyvin ja tulee pitkälle, tulee 130 metriin. Näin Mihal Doletsal tällä hetkellä on uhkaamassa Dieter Thoman kärkipaikkaa.
130,5 metriä ja katsokaa millaisia tyylipisteitä näytetään nuorelle tsekille. 243,2 pistettä kirkkaasti ykköseksi Michal Doletsal tsekki. Mukavan vastaisena käy tuuli yhä edelleen. Jérôme G. Ranska hyppyvuorossa. 115,5 ensimmäisellä. Ja jos nyt katsotaan, mihin aiemmat hyppäjät ovat kyenneet, niin G:kin parantaa selvästi. Olot ovat mitä mainioimmat hänellekin. Jérôme G. rohkeasti painaa ja lähelle 120 metriä myöskin nyt Jérôme G. 118 metriä. Ei aivan niin suuri parannus kuin eräillä aiemmilla hyppääjillä. 7. 219,3 pistettä. Seuraava hyppääjä Raini Schwarzenberger, Itävalta. Itävallan leirissä varmasti eletään tällä hetkellä kuumia hetkiä. Andy Wiedhölzl johtaa Suurmäen kilpailua ensimmäisen kierroksen jälkeen. Mutta nyt Schwarzenberger. Hyvän näköinen hyppy jälleen, lähentelee 130 metriä, yli 125. Taitaa jo muuten olla yli 130 metriäkin, kyllä, 131 metriä. Raini Schwarzenberger tyylikkäästi, kuten aina, 2 kertaa mäkiviikolla yllätysvoittoon ja täälläkin loistava. Toinen hyppy, pieni horjahdus alastulossa, joten ehkä 19 on liikaa, mutta nyt puolestaan Schwarzenberger kärkeen 244,2. Hän menee pinnan ohitse Doletsalin. Kolmantena Tooma, neljäntenä Brendeen, viidentenä Frovnik ja kuudentena Reuteler. Ensimmäisen kierroksen yllättäjä Arthur Hamidulin oli 15 ensimmäisen kierroksen jälkeen. Hän edustaa Venäjää. 117 metriä ensimmäisellä kierroksella. Ja nyt tulee pidempi hyppy. Myös Hamidulin pidentää ensimmäisestä kierroksesta jonkin verran. No ei, pidentänyt hyppää tasan samaan, eli 117. Venäjän joukkueen valmentaja on muuten Aleksander Refiev, jota välillä tuossa aina kuvissa on näytetty. Roberto Secon, Italia, ensimmäisen kierroksen jälkeen, hänen sijalukunsa 14. Secon hyppäsi 116 metriä. Ja edelleen tuuliolot näyttäisivät samoilta kuin aiemminkin tällä kierroksella. Hyvännäköisesti lähtee myöskin Secon, mutta ei pääse aivan 120 metriin ja on tyytymätön. Mutta näin voi käydä. 116 metriä, eli hän toistaa ensimmäisen kierroksen hyppynsä. Ja hyvinkin tuollainen kapea telemarkalastulo hänellä. Japanilaistuomari katsoo kuitenkin hypyn 19 pisteen arvoiseksi. Secon kilpailussa 9. Ja alamme lähestyä sitä huippuhetkeä, jolloin aletaan jakaa pistesijoja ja mitaleita. Jakub Suhacek, tsekki. Pitkien hyppyjen mies. Hyvä vauhti Suhacekilla ja tullaan yli 120 metrin. Levittelee käsiään, pidemmälle olisi pitänyt mennä, 121 metriä. Ja hyvät tyylipisteet hänellekin. Viidenneksi Schwarzenbergerin, Doletsalin, Thoman ja Brendenin jälkeen. Puolan Wojciech Skupien seuraavana hyppyvuorossa. Ja nyt näyttää hieman siltä, että tuuli olisi jälleen tasaantumassa. Toivottavasti nyt kuitenkaan ei käy niin, muuten tässä kilpailussa kyllä saadaan yllätysvoittaja. Skupien hyppäämässä
Jälleen tuuli näyttää rauhoittuneen tasaiseksi vastaiseksi. Ja sen käyttää Skupien hyväkseen yli 125 metriä. Hyvä hyppy myöskin Voitsiet Skupienilta tärkeään saumaan. 125,5 metriä. Ja Skupienin hyppy on kaunis. Hyvä alastulo. Näin Skupien menee kolmanneksi ja pudottaa Tooman neljänneksi. 237,5 pistettä Wojciech Skupien. Siinä kolmen kärki. Martin Schmidt oli ensimmäisen kierroksen jälkeen 11. Schmidtin jälkeen Desum ja sitten Mika Laitinen. Suomihan sai vain kaksi hyppääjää toiselle kierrokselle. Rebekka Nikkola ja Janne Ahonen eivät selviytyneet tälle toiselle kierrokselle. Ja jälleen pitkä hyppy. Tällä kertaa Martin Schmidt yli 120 metriä. Yleisön mieleen tämä kilpailu on. Tulee runsaasti pitkiä hyppyjä. 123 metriä ja kuudenneksi Schmidt. Schwarzenberger, Doletsal, Skupien, Tooma, Brendan, Schmidt. Siinä kuuden kärki, jota lähtee seuraavana horjottelemaan Nicolas Desum, Ranska. Ensimmäisellä kierroksella 118,5 metriä. Jani Soininen keskittyy siellä omaan hyppyvuoroonsa otsakurtussa. Miettii varmasti sitä, että toivottavasti tuulet säilyvät nyt ennallaan. Desum tulee hieman alle 120 metriä. Frank Salvi. Pitempikin hyppy olisi varmasti Desumin mielestä voinut olla. 119 metriä menee kahdeksanneksi, mutta pinnat lähentelevät 230. Tämä kertoo siitä, että taso on tällä kertaa hyvä. Mutta me alamme keskittyä seuraavaan hyppyyn. Hyppyvuorossa Mika Laitinen, tässä Andy Wiedhölzl keskittyy. Laitinen lähenteli ensimmäisellään 120 metriä. Nyt pitäisi ponkaista sinne 130 tuntumaan. Hyvät tuuliolot. Anna mennä, Mika Laitinen. Noin 128 metriä, niin kärkipaikka on sinun. Tulee, mutta valitettavasti ei riittävän pitkälle. Alle 120 metriä näin. Laitinen putoaa tulosluettelossa alaspäin. 115,5 metriä. Tässä hypyssä ei ollut sellaista meininkiä ja rohkeutta, mitä täällä nyt tarvittaisiin, jotta sellainen 130 metrinen tulisi. Laitinen kymmenenneksi, mutta hän putoaa yhä alaspäin, mitä pidemmälle hyppääjälistassa päästään. Nimittäin seuraavana vuorossa Primož Peterka, Slovenia. Hän on kahdeksantena ensimmäisen kierroksen jälkeen, jolloin hän hyppäsi 119 metriä. Schwarzenberger, Doletsal, Skupien kolmen kärki ja Peterka tulossa. Ja Peterka venyttää hyppyynsä mittaa yli 130 metriä ja se merkitsee sitä, että hän menee tällä hetkellä johtoon. Viime kaudella maailmankaupin voittanut Primož Peterka 130,5 metriä, nyt ykköseksi pistein 251,1. Selvä ykköstila ennen Schwarzenbergeria, Doletsalia, Skupienia, Toomaa ja Brendenia. Peterka on aloittanut taistelun mitaleista. Siihen vastaa Ruar Jökkesöi Norja ensimmäisen kierroksen jälkeen seitsemäntenä. Silloin hän hyppäsi 119,5 metriä. Nyt on hypättävä yli 130 metriä, mikäli mitaleita halutaan hamuta. Ja Jökkesöin hyppyy, mutta se ei ole 130 metriä, se on hyvä hyppy. Mutta aivan 130 metriä hän ei saa hyppyä kantamaan. 124 metriä menee neljänneksi, pistetä 242,3. Peterka, Schwarzenberger, Doletsal säilyvät hänen edellään. Ja kansa alkaa huutaa. Masahiko Harada hyppyvuorossa.
Hän voitti Trondheimissa suurmäen kilpailun vuosi sitten ja nyt häneltä vaaditaan onnistumista täällä. Epäonnistuminen normaalimäessä on yleisön mielissä. Onnistuuko Harada nyt toisella yrittämällään? Onnistuu, valtavan pitkä hyppy! Todella pitkä, sehän on 135 metriä. Tasajalkaa alas, mutta Harada näyttää, että hän osaa hypätä. Ensimmäisellä kierroksella 120 metriä ja nyt tämä Japanin mäkijoukkueen kapteeni näyttää muille kyllä sellaiset temput, että oksat pois. Masahiko Harada, vieläkään hypyn mittaa ei ole tullut esille. Tuomarit ovat antaneet pisteensä. Tasajalkaa alassa 17.5-17. Vaivoin Harada pysyy tämän ylipitkän hyppynsä pystyssä. Olisi nyt aika saada se mittakin ruutuun. Seuraava hyppääjä on kuitenkin tulossa. Hän on Lasse Otteseen. Vieläkään Haradan pisteitä ei ole tullut. Eikä hypyn pituutta. Otteseen pääsee hieman yli 120 metriä ja pilaa oleellisesti mahdollisuuksiaan. Harada nyt on tietysti ylivoimaisessa johdossa, mutta pisteet puuttuvat, hypyn pituus puuttuu. Jännitä tässä nyt sitten hänen suhteitaan muihin. Otteseen menee nyt täällä kärkeen, mutta kyllähän Harada ykkösenä on. Otteseenin pisteet 266,8. Seuraavana hyppyvuorossa Kazuyoshi Funaki. Haradan on aivan pakko olla kärjessä. Hyppy oli niin pitkä. Ja Funaki tulee sieltä. Ja Funaki leijaa myöskin pitkälle ja sinne 135 metrin linjalle myöskin Kazuyoshi Funaki. Ja nyt puolestaan Funaki siirtyy kilpailussa kärkeen. 132,5 metriä näytetään hänelle. Mutta edelleenkin ne Haradan pisteet puuttuvat jostain syystä 5x20 tyylistä. Aivan selvää, että Funaki menee kilpailussa ykköseksi. Ja kyllä Haradan täytyy olla tällä hetkellä toisena. Sitten Jani Soininen. Tämä on mennyt tällaiseksi ylipitkien hyppyjen hyppäämiseksi. Soiniselta vaaditaan kyllä aika lailla hurjaa hyppyä tähän saumaan, jotta hän pystyisi japanilaisten riemumarssin estämään. Olympiavoittaja ilmassa. Jani Soininen tulee, mutta putoaa alle 130 metriin hiukan, mutta ottaa tässä vaiheessa kyllä kolmannen tilan. Hän pudottaa Lasse Otteseenin kolmannelta sijalta, 126,5 metriä. Ja näin on, että kolmanneksi 260,8 pistettä. Eli hän ei pysty voittamaan Otteseenia tässä kilpailussa. Ja sitten Takanobu Okabe seuraavana hyppyvuorossa. Ja yleisö myrskyää. Okabe tulossa. Hurja huuto, mutta Okabe jää 120 metriin suurin piirtein. Näin Okabe putoaa tulosluettelossa alaspäin. Edelleenkin täältä Haradan pisteet puuttuvat. Okabe menee viidenneksi. Funaki, Otteseen, Soininen täällä on kärki kolmikkona, mutta Harada jostain syystä täältä puuttuu. Seuraavana hyppyvuorossa sitten Andy Wiedhölzl, joka johti kilpailua ensimmäisen kierroksen jälkeen Wiedhölziltä. Tarvitaan todella pitkä hyppy tähän saumaan, mutta Andreas ei pysty hyppäämään kyllin pitkälle, jotta hän olympiavoittoa ottaisi täällä. Näin japanilaisten juhliin täällä tämä kilpailu päättyy, mutta nyt on todella vaikea tietää sitä, kumpi tämän voittaa. Funaki voittaa kilpailun. Nyt sinne tulee, ilmestyy myöskin Harada tulosluetteloon.
Siis Funaki, Soininen, Harada, mitalikolmikko. Juhlat ovat taas alkaneet. On tuttua puuhaa jo. Joo, mutta aina yhtä hämmästyttävää ja mahtavaa. Mikähän siinä oikein meni tuossa pistelaskussa viikkaan, kun Haradan pisteitä odoteltiin pitkään ja mitta ei tullut millään? En mä tiedä yhtään. En mä tonne torniin kuulu mitään muuta kuin se hirveen melu Haradan hypyjä. En mä kuulu mitkaan ja mitään. Eli et tiennyt tilannetta, kun lähdit toiseen hyppyyn? En tiennyt. No nyt on sitten edessä lehdistötilaisuus ja jälleen miellyttävä Nagano-reissu. Mitä? Edessä jälleen lehdistötilaisuus ja miellyttävä Nagano-reissu mitalin hakuun. Joo, kyllä sinne ihan mielellään menee. Pohditaanpas vielä niitä, kenelle tästä lähetetään terveisiä sitten kotisuomeen. Ketä haluat kiittää avusta olympiamitalien tuomissa? Pirtti Mäki-Kalso, taas kiitos. Tyttöystävää, vanhemmat, kaikki muut. Kotiyleisö on saanut sen, mitä se on tullut hakemaan. Ja vielä kannattaa toistaa tuo Japanin olympiakomitean puheenjohtajan lausuma. Jos Japani ei voita kultaa mäessä tai yhdistetyssä, on se kansallinen katastrofi. Nyt tuo kansallinen katastrofi on vältetty. Kazuyoshi Funaki on pitänyt siitä huolen. 22-vuotias, hyvin omintakeisen ponnistustekniikan omaava japanilainen on olympiavoittaja. Jani Soininen ottaa normaalimäen kultamitalin lisäksi nyt isonmäen hopeaa. Ja sitten aina iloinen Masahiko Harada, parin maailmanmestaruuden jatkoksi nyt olympiabronssia. Kyllähän oli kilpailu tällä kertaa. Kerta kaikkiaan kummallinen kilpailu. Ensimmäisellä kierroksella lumiolot ja tuuli sotkivat pahoin eräiden hyppäjien pasmat, muun muassa Nikkolan ja Ahosen. Ja toisella kierroksella taas tuuliolot olivat tasaiset ja hypättiin erittäin pitkälle koko ajan ja riskirajoille asti, kuten tuo Haradan 136 metriä osoittaa. Ja sitten vielä tämä järjestelykoneiston täydellinen pettäminen ratkaisevimmalla hetkellä. Pisteet ja pituudet jäivät saamatta ja tulosluettelo meni aivan sekaisin, kunnes nyt vihdoin viimein se on sitten korjattu ja meille todelle myönteiseen suuntaan. Jani Soininen kilpailussa tänään toinen. Ja Mika Laitinen joutuu tämän päivän kilpailussa tyytymään sijalukuun 18. Ja näin 49 omaksi ennätyksekseen ja samalla Suomen ennätykseksi. Tällä hetkellä johdossa on Peter Adeberg, Saksa, 1.11.90. Adeberg luisteli jo toisessa parissa uuden olympiaennätyksen ja nyt on meneillään 11 pari, jossa Janne Hänneenkin luistelee. Janne Hän oli täällä mukana jo 500 metrillä, sijoittui sillä matkalla 18. Ensimmäinen kaarre menee hyvin, Adebergin 217.22 ja nyt Janne Hänninen komeasti 16.84. Hyvin on alkanut. Janne Hänninen hän on ajallaan maailmantilastossa 14. Erinomaisesti Janne veti ensimmäisen kaarteen, nyt vaihtosuoralla, hän vaihtaa sisärdan puolelle, katsotaan tämä kaarre, hyvin menee. Christian Breuer, hänen parinsa oli 19.500 metrillä, mutta 9. peräti 1500 ja edelleen Janne Hänninen on hyvässä vauhdissa, erinomaisessa vauhdissa, jos ajatellaan Adebergin tahtia. Janne Hänninen on menossa tässä kohti kärkiaikaa, mikäli voimat riittävät aivan loppuun saakka. Myöskin Breuer nousee nyt hyvin sieltä viimeisessä kaarteessa. Moni luistelija on tässä aivan lopussa loppukymmenillä metreillä kangistunut ja niin käy Janne Hännisellekin, mutta Breuer tulee pari voittoon, eikä aivan pysty parhaaseen aikaan hänkään. 1.12.33 ja Hännisen aika 1.12.55. Breuer neljänneksi, Hänninen kuudenneksi.
Peter Adeberg siis kärjessä 1.11.90. Grundenjös Norja toisena 1.12.27 ja samalla ajalla toisen tilan jakaa hänen kanssaan Davide Carta. Italia siis 1.12.27. Kylläpä meni Janne kovasti puhki tässä viimeisillä kymmenillä metreillä. Ja nyt on mies, joka on hiihtänyt rajua vauhtia ampuma paikalla. Kolme ensimmäistä osunut kohteeseen, kaksi paukkua jäljellä ja edelleen työ on tarkkaa. Hiihtovauhti on ollut erinomaisen kovaa muihin verrattuna. Odotti, mutta ja osui. Kannatti odottaa maltilla. Kyllä hän itsekin tiesi, että vauhti on riittänyt muille. Ero ei kyllä kovin suuri ollut siinä ampumapaikan jälkeen. Sitä oli 4,7 sekuntia, mutta sehän kertoo siitä, että sen verran nopeampi maluuhinsa on ollut hiihto-osuudella. Ja nyt on lopussa sitten tullut eroa lisää, koska hän alittaa tämän Gjellanin ajan aika reilusti. Ja saamme uuden miehen kärkipaikalle. Oleks Maluhins Latvia kärkeen 20 ja 37, joten 7 sekuntia tuli lisää eroa Gjellandiin tässä loppuosuuden hiihtomatkalla. No nyt sitten ratkaiseva suoritus Ule Einar Björndalle toista kertaa ampuma paikalla. Ja kuten näette, 2 minuuttia vielä Maluhinsin väliaikaan, joten jos nyt Björndalle ampuu edes 4 osumaa, niin menee kirkkaasti kärkeen, mutta tietysti mies mielii osua jokaisella kudilla. Kyllä miettii pitkään. Ja siitäkin syystä kannattaa miettiä, koska pian hänen jälkeensä tulee Itävallan Gredler, joka oli lähes tasoissa Uulen kanssa ensimmäisen ampumapaikan jälkeen. Nyt jos osuu, niin tässä on ehdokas voittajaksi. Osuu. Keskelle taulua ja alittaa yli minuutilla Maluhinsin ajan. Tässä nyt on tiukka mies ja valmentajan ilme kertoo kaiken. Siihen ei lisäystä tarvita. Björndalen menossa kohti huimaa kisaa. Mutka maalisuora avautuu ja Björndalen on urakkansa päässä. Ja saamme vertailun ajan, josta sitten katsotaan eteenpäin, miten pitkälle... Ville Räikkönen käy ampumassa ja menee kilpailussa kolmanneksi. 12,8 sekuntia kärjen takana, 0 ammunta. Hyvä. Ja Björndalen maaliin 27 minuuttia on täyttynyt muutama sekunti sitten. Ja vielä muutama työntö ja homma on hänen kohdaltaan ohi. 27 ja 15 on loppuaika ja muutama kymmenys päälle. 27.16.2, se on ykkösaika kisassa. Suomalaisten tilanne on oikeastaan loistava ensimmäisen ammunnan jälkeen. Toivottavasti toinenkin pystyy ammuntaan, siis sujuu erittäin hyvin. Nimittäin Räikkönen kolmantena tässä vaiheessa ja Puurunen edelleen kahdeksantena, kun kaikki ovat jo käyneet ampumassa makuupaikat. Se on hieno homma ja Rico Gross toista kertaa. Eli nyt pystyy ampumapaikalla ja vertailu käymään Luhinsiin. Björndalinen väliaika 19.42 on aivan ylivoimainen kaikille muille. Grossillekin tulee yksi sakkokierros, joten ei kamppaile kakkostilasta ainakaan juuri nyt, mutta kova loppurutistus saattaa vielä viedä siihen. Ja siellä on myöskin, pitäisi olla Paavo Puurusen aivan näitä aikoja. Eli hän on numerolla 53 siinä on hiihtävä urheilija, siinä on. Ja tässä on Puurunen, siis 0 ammunta ensin. Yes. Ja nopea ammunta nyt ja tarkka ammunta, katos miten putoavat. Hieno homma! 20 sekuntiin ja hän menee Maluhinsin ajan alle ja menee loistava kisansa kakkoseksi. Homma. Häviää Björndalille 40 sekuntia, mutta väliäkö siitä, koska Puurunen on hoitanut homman hienosti. Mikä suoritus ampuma paikalla. Aivan uskomaton ammunta. Aivan käsittämättömän pika-ammunta. Kyllä. Ja menee Maluhinsin ajan alle, menee kakkoseksi. Eroa jää 12 sekuntia. Emme välitä siitä, että häviää 52 Björndalenille, koska se tiedetään, että se on mahdoton aika. Mutta Maluhinsiin saattaa ehtiä vielä. Loistava suoritus. Tässä on siis yksi uhkaja Paavo Puuruselle. Katsotaan, miten Frude tästä selviää. Yleensä hänkin on nopea ampuma paikalla. Ja hyvä hiihtäjä. Kyllä. Nimenomaan hyvä hiihtäjä. Tulee yksi ohilaukaus ja se tasoittaa peliä Puuruseen verrattuna. Tasoittaako niin paljon, että pysyy edellä? Todennäköisesti Frode Andresen siitä ohittanee huolimatta Puurusen, ohittaa kyllä Puurusen, mutta ei kovin suurella erolla sittenkään, koska tästä lähdetään vasta nyt kohta sakkokierrokselle. Ja vertailussa nyt aika Maluhinsiin 28.37 ja tässä on 17 sekuntia aikaa vielä Paavo Puurusella ja loppu
kirja hän on siinä loppusuoralla ottamassa, mutta sekunnit menevät ja valuvat hukkaan aika nopealta tahtia, enää 5 sekuntia, ja näin on käymässä, ettei Paavo aivan ehdi Maluhinsin aikaan eikä Haaneboldinkaan, vaan menee tässä vaiheessa kilpailussa sijaluvulle 4. Ja nyt ampumapaikalla Ville Räikkönen, ja valitettavasti siellä tulee yksi kierrettävä, mutta silti hän on hyvässä vauhdissa. Menee aika hyvää vauhtia sinne 20 ja 20 väliaikaan, eli menisi siinä vaiheessa kakkoseksi. Viktor Majgurov, puhdas ammunta, ja ei ehdi Puurusen aikaa missään tapauksessa, lähti sieltä ihan laidalta, oli siellä ampumassa, mutta menee tähän Nakumsin aikaan, joten on hiihtämässä hieman hitaampaa vauhtia kuin Paavo Puurunen. Ei ehdi Puurosen väliaikaan, eikä tuskin myöskään loppuaikaan. Frode Andresen siis kilpailussa kakkoseksi. Muutama 10 metriä vielä matkaa jäljellä, mutta Maluhinsin aika alittuu parilla 10 sekunnilla. Ja näin Norjalla tällä hetkellä kaksoisjohto. Frode Andresen häviää 1:60 johtavalle Ole Einar Bjørndalenille. Maluhinsin aika on se 28.37, ja siihen kyllä Nakums taitaa ehtiä. Ehtii, koska on tässä viimeisessä laskussa, ja sitten enää maali suora. Eli Andresenin nähden aika umpeutuu nyt, ja sitten on vielä vajaa 20 sekuntia Maluhinsin aikaa tässä. Nakums tämän taistelun kyllä kääntää edukseen, ei kovin suurella erolla, mutta joka tapauksessa menee nyt ainakin vähäksi aikaa kisassa kolmanneksi. Alittaa siis Maluhinsin ajan noin sekunnilla, kun siinä tulee vajaa sekunti, puoli sekuntia, mutta joka tapauksessa Nakums kolmas, Maluhins neljäs, Latviallakin 2 sijoitusta todella korkealla tässä kisassa. Aivan oikein, ja siellähän tulee sitten jo Ville Räikkönen 9 kilometrin väliaikapisteeseen. Vertailu käy Frode Andreseniin, ja siihenkin on vielä aikaa Villellä, mutta matkaakin on väliaikamerkille. Mitä tulee, katsotaan mikä se oli toisen ampumapaikan jälkeen se ero Andreseniin. Räikkönen oli siis 5,5 sekuntia edellä. Ja sitten 5,5 edellä, ja nyt Andresenin vertailu kertoo, että 20 sekuntia on Andresenin väliaikaa, matkaakin on vielä siihen kohtaan, missä kello napsahtaa. Ja isä Räikkönen tässä vielä jännittää. Kyllä, on tämä, ja hänellekin jännittävä homma, jos se on meillekin sitä, ja Andresenin nähden menee aika tasoihin, eli hän häviää pikkuisen norjalaiselle todennäköisesti. Voittaa. Tässä vaiheessa, mutta maalissa niin, tarkoitin juuri, että maalissa, joo. Kyllä. Majgurov on ampunut tänään moitteettomasti, mutta hiihtovauhti ei ehkä ihan riitä näihin kärkipaikkoihin. Hänelle vielä 300 metriä matkaa maaliin. Ja kyllä hänkin tästä kisasta suoriutuu ihan mainiosti, mutta Räikkönen siis vieläkin paremmin, koska hän lähti 1,5 minuuttia myöhemmin ja on kohta saavuttamassa Majgurovin, ihan näin fyysisesti myöskin näkee siinä edellään menevän venäläisen. Ja Räikkönen siis todennäköisesti ei ehdi Andresenin aikaan, mutta jätetään nyt sekin pelivara vielä, että vaikka siihenkin ehtisi. Mutta kaikki peliin kyllä, ja tämä kolmosaika tällä hetkellä se on 28.36.9. Luk ei siihen pääse, eli Nakums tällä hetkellä kolmantena, ja Lukkin taistelee Puurusen kanssa tiukasti, ei ehdi Haaneboldin aikaan, ehti jopa siihen, ja näin Haanevold putoaa 6. Luk on 5. ja näin Puurunen menettää myöskin 1. sijan ja 7. Mutta me jännäämme ennen kaikkea sitä hetkeä, jolloin Ville Räikkönen tulee. Vielä ei ole se hetki, mutta pian tulee. Eli Majgurov tässä pudottaa Nakumsin, ja me saamme uuden kolmosajan. Ehtiikö Nakumsin aikaan? Tiukalle menee. 28.36 tasan, eli pudottaa Nakumsin vajalla sekunnilla. Ja nyt tämä on se aika, jota me jännämme. Ja siinä tulee Räikkönen ja ehtii. Ja mitali Suomeen. Ville Räikkönen tuo pitkästä aikaa Suomeen olympiamitalin ampumahiidossa. Hän ottaa täällä pronssia komeasti Ole Einar Bjørndalenin ja Frode Andresenin jälkeen. Tällaista yllätyksistä me nautimme, kaikki nauttivat, ja varmasti myöskin Ville Räikkönen itse. Ja siellä isä Räikkönen kerää onnitteluja aivan oikein. Heikki Ikola onnittelemassa Ville Räikkösen isää tästä loistavasta suorituksesta. Siellä isäpoika-valmentajasuhde on vuosien mittaan toiminut. Ville Räikkönen
jatkaa hyviä esityksiä arvokisoissa viime vuonna maailmanmestaruuskilpailussa todellakin 7 ja 8 tilaa. Ja nyt Olympia pronssia. Onneksi olkoon Ville Räikkönen. Todella iloinen, mukava yllätys. Norjan panos siis erittäin vahva. Se tiedettiin etukäteen, että siltä taholta tulee sijoituksia 10 joukkoon. Paavo Puurunen myöskin mainiosti suoriutunut tämän päivän kilpailusta 9. Eikä Harri Elorantakaan huonosti tänään. Kilpailut 20. Kaksi sakkokierrosta tietysti verotti jonkun verran, varmaan myöskin hiihtovauhtia, mutta kaiken kaikkiaan siis sijoitukset 3., 9. ja 20. on taatusti enemmän kuin mitä odotettiin ennen kisan alkua. Osasitko tänä aamuna odottaa tällaista menestystä? No ei sitä ainakaan niin kuin paineita ole. Totta kai sen yllätysmahdollisuus on aina pitänyt sen mielessäni ja mahdollisena, että sen mahdollisuus on. No kerropa nyt kilpailun kulusta noin omin sanoin. No se lähti heti oikeastaan tuohon ensimmäiseen nousuun hyvin ja tuntui, että niinku verrattuna 20 elimistö toimi huomattavasti paremmin. Ja sitten se alkoi maikurovi selkä näkyy aika lähellä, että tiesi, että ei nyt ainakaan ihan huonosti ole lähtenyt käyntiin ja väliajat kertoi sen. Ja makuammunta meni erittäin hyvin ja nopeasti ja sitten ehkä tuli pikkusin tuossa keskilenkillä sellainen olo, että onko turhan ehkä vähän rauhoitin siinä välillä ja sitten pystystä, niin sekin oli hyvä mun mielestä, että ei se keskimmäinen laukaus sitten pystystä, niin ei varmasti kaukana ollut, että mutta ja sitten viimeisen lenkin koitti puristaa sen, mitä oli mahdollista puristaa. Suomalaista ampumahiihtoa on viime vuosina kohdeltu aika kaltoin. Millaisen arvon tällä mitalilla uskot olevan koko Suomen ampumahiihdolle? No, totta kai se kyllä varmasti tuli meidän ampumahiihdolle, niin varmaan niin oikeastaan niin kuin viimeiseen mahdolliseen kohtaan, että toivottavasti sit pystytään hyödyntämään ja saadaan asiat kuntoon ja pyörimään. Nyt viestiä ajatellen, kaikki te kolme onnistuitte ihan mukavasti tämän päivän kilpailussa. Millaisiin ajatuksiin viesti? No kyllä tämä laji on kuitenkin niin nöyräksi opettanut, että ilman muuta nöyränä lähdetään viestiin. Ja se vaatii kuitenkin sen, että me tämä kaikki onnistuu aivan nappiin. Ladies and gentlemen, Olympic champion and gold medalist Ole Einar Bjørndalen, Norway! Olympic champion, gold medalist, Ole Einar Bjørndalen, Norway. Medaille d'argent. Ladies and gentlemen, silver medalist, Frode Andresen, Norway. Silver medalist, Frode Andresen, Norway. Medaille de bronze. Ladies and gentlemen, bronze medalist, Ville Räikkönen, Finland. Bronze medalist, Ville Räikkönen, Finland. Saksa vetää toista letkaa ja erittäin hyvin vauhdissa pysyy myös Japani 14, Katsuhito Ebisawa. Ja nyt näyttää siltä, että Sivertsen
nousun tönkäreen päälle, hieman lisää tempoa, pystyy muutamalla metrillä vetämään eroa, mutta Gangler on hereillä ja samoin Kirvesniemi jälleen. Nyt tempo vaihtui, hieman lipsuu norjalaisen suksi. Nyt alkaa eroja tulla, kärkiryhmän 7 maan jälkeen on selkeästi pieni väli. Harri on lähtenyt tekemään omaa ratkaisua. Se on kova juttu. Nyt iskee Harri Kirvesniemi ja Siivertsen putoaa. Katsokaapa norjalaista. Hän ei pysty vastaamaan ja Harri Kirvesniemi tekee aivan hurjan tempun. Ja Siivertsen putoaa kauas. Ei ole Siivertsen ollenkaan iskussa. Tämä on kova juttu. Aivan katki on Siivertsen. Nyt tulee eroa sekuntikaupalla. Harri tulee edelleen aivan tasatahtia. Saa vielä viimeiset tiedot, varmasti tiedot, jotka kannustavat entistä kovempaan iskuun. Gandlerin meno on vallan hurjaa, mutta Kirvesniemi pystyy vastaamaan. Schlüter on kova, erittäin kova, mutta sitten Albarellolla viimeinen nousu tuottaa tuskaa. Ja siellä kaukana, hirvittävän kaukana tulee Norja, Japani, Ebisava. Loistava hiihto myös heiltä. Nyt Harri taipuu hieman ja Andreas Schlüter on se mies, joka tuonne nousun päälle pystyy iskemään kaikkein kovimmin. Eli Saksa tulee kärjessä vauhtiin. Heillä toisella osuudella Jochen Beele. Kuudennet olympiakisat hänellä. Mutta Beele ei ole enää takavuosien iskussa. Ei ollenkaan sellaisessa iskussa kuin Harri Kirvesniemi, joka laskee stadionille kolmantena. Laskee hyvissä asemissa, joten Saksa yllättäjä ilman muuta. Andreas Schlüter, jota on pidetty parempana vapaan hiihtäjänä, pystyy iskemään ankkuriosuuden lopussa. Harri liukuu erittäin hyvällä suksella. Itävallan lähes kiinni. Italia tulee melkein kantaa, mutta vasta nyt laskee Norja stadionille, joten eroa on pitkälti toistakymmentä sekuntia Suomeen. Ja sitten olympiavoittaja Mika Myllylä matkan. Mika Myllylä vetää letkan 1,8 kilometriin. Suomen ja Norjan välistä eroa vaihdossa 18 sekuntia. Ja näyttää siltä, että lisää on tuota eroa tullut. Kyllä. Nyt antaa Tregobov tietä. Jevne pääsee yrittämään taka-ajoa, mutta lisää on tullut. 3, 4, 5, 6 sekuntia. Kyllä se oli silleen, että tässä on ollut pikkasen epävarmaa, että ei oikein tiennyt, että tuleeko kipeäksi vai ei ja pääseekö mihinkään vai eikö pääse. Ja kun sitten hiihto sujui noinkin hyvin ja oli jotakin vaikean tuntuneen silleen, että se oli kauhea rytminvaihtoa. Ja onneksi nyt 3/5 noista kovista tipahti tuossa alussa jonkun verran, että mä itse laskin, että jos 1 tai 2 tippuisi, niin se olisi tosi hyvin. No miten katselit ensimmäisenä kierroksena? Siivertsen veti koko matkan. Näyttikö siltä, että hänellä on vaikeuksia vai pystytkö tarkkailemaan hänen rytmiä? No, tuossa viimeinen nousu ekaringilla oli ainoa, missä Siivertsen oikeastaan veti kovaa. Ja hän jostain kummallisesta halusi pitää sitä keulapaikkaa, siihen välillä oli tarjokkaita. Ja vähän ihmettelin, kun vauhti kuitenkin tuntui niin paljon helpommalta kuin vuosi sitten Trondheimissa, kun sama kaveri oli keulassa. No missä vaiheessa itse päätit sitten, että nyt on sinun vuorosi? Mulla oli tarkoitus, että ihan loppuun tonne 8 kilsaan yritän, jos on panoksia, mutta kun huomasin siinä, kun Schlüter ajautui toista kaistaa Siivertseni ohi ja sai vähän eroa, niin katsoin, että Sturella täytyy olla vaikeuksia ja sen takia läksin sitten jo vähän aikaisemmin, että saisin hieman ennen mahdollisesti hänen ennen kaikkea eroa ja hän onneksi tipahti jo sitten siinä ennen sitä kasia. Ja nyt tulee tuota kaipaavaamme vuorovetoa. Valbuusa hiihtää nyt keulassa ja hiihtää erittäin reippaan oloisesti. Tässä ei hirvittävän paljon nyt takana tulijoita odotella. Stadloberilla selviä vaikeuksia. Beele roikkuu hänen kannassaan, mutta Jevne tulee edelleen erittäin reippaasti, mutta pitää muistaa, että kun lähtee sellaista kaksikkoa kuin Valbuusa Myllyllä hiihtämään kiinni ensimmäisellä vitosen lenkillä, niin voi olla, että toisella lenkillä tulee vaikeuksia. Jevne on noussut jo seuraavan ryhmän kantaan ja nyt katsotaan, löytyykö Mikalta tuohon tasatyöntöön sellaista puhtia, että hän pystyy kuromaan tuon eron Fulvio Valbuusaan kiinni. Italiasta on tulossa myös erittäin vahva joukkue ajatellen lopputaisteluja, sillä heillä on kolmannella osuudella Fabio Mai ja ankkurina Silvio Fauner, joka Lillehammerissa ratkaisi olympiavoiton Italialle.
Juuri nyt Jemne ohittaa taustalla Myllylän. Kärjessä vetää Valbuusa. Ja nousu jatkuu vielä, se jatkuu yli kilometrin. Jos tässä taittuu nyt lopullisesti, niin silloin eroa tulee paljon sisään. Ja pahalta näyttää, eikä oikein tunnu suksikaan Myllylällä pelaavan parhaalla mahdollisella tavalla. Lipsuu. Näin Italia vaihtaa, Fulvio Valbuusa tuo. Ja Fabio Mai lähtee viemään. Norja tulee toisena, siellä odottelee Björndali ja hänen kanssaan Venäjän Sergei Grianin. Nyt on Grianinille luvassa todella kovaa kyytiä. Ja sitten tulee Suomi ja Mika Myllylä, joka lähti kolmantena toiselle osuudelle, joutui yhden sijaan taipumaan ja ennen kaikkea jäi Norjalle ja Erling Jevnelle noin 30 sekuntia, puoli minuuttia kympillä, se on aika paljon. Ja Sami Repo hiihtää ilman muuta Venäjää kiinni. Nyt ollaan jo alle 10 sekunnissa, vain 7 sekuntia Suomi Venäjän takana. Ja vielä toistaiseksi aika hyvän näköiseltä näyttää Samin hiihto. Kuvissa vähän näytti, että välillä lipsahteli. No se tietysti se lipsahtelu johtui ihan siitä, että ei ollut potkua painaa sukseen latua vasten. Että kyllä suksi oli ihan hyvä, mutta kyllä silloin olisi pitänyt pystyä hiihtämään, että ei vaan ollut enää potkua. Onko niin, että lataus on mennyt vai onko näin, että kun Suomen joukkueessa on nyt sairastelua, niin tunnetko itsesi täysin terveeksi? No tässä justiinsa Pirkan kanssa puhuttiin, että voi hyvinkin olla, että tässä ei enää, tai että tauti olisi tulossa, että oli kyllä niin heikko olo tänään hiihtää, että niin paljon mahdollista, mutta vielä on aikaista sanoa, että sitä, mutta voimat oli ainakin pois. Dali, jolla on erittäin kova kone, niin kuin hiihtotermein sanotaan, tietää, että nousuissa on hänen mahdollisuutensa. Hän ei teknisesti ole niitä tyylipuhtaimpia, mutta tässä lajissa ei tyylipisteitä jaeta. Ja voi olla, että tässä on yksi niistä Norjan mahdollisuuksista, sillä Silvio Fauner on pelottavan kova ankkuri. Ja Mai pystyy roikkumaan jopa aika helpon näköisesti vielä sanoisin. Tässä tulee sitten seuraava kaksikko ja Sami Repo tällä kertaa jälleen vetovuorossa. Repo Grianin melkeinpä kuin yhteistuumin sieltä tulevat. Varmasti olisi Jari Isometsälle eduksi se, että Suomi pääsisi ankkuriosuudelle kolmantena. Silloin Tšepikov joutuisi, jos haluaisi mitalitaistelussa mukana olla, ajamaan kiinni. Ja nyt näyttää siltä, että Grianin on putoamassa. Sami Repo vilkaisi, katsoi, näki, että kaverilla on vaikeuksia ja silloinhan on se paikka iskeä. Ja nyt Sami Repo on tekemässä Suomen osalta ratkaisua. Ja syytä onkin, sillä takaa tullaan kovaa. Ja nyt näyttää siltä, että Sami Repo on nousemassa yhdeksi suomalaissankariksi. Hän on osaltaan viemässä Suomea tällä hetkellä vahvasti kohti pronssimitalia, mutta Sergei Tšepikov on kokenut ankkuri, ampumahiidon olympiavoittaja Lillehammerista. Ja hän oli siis Jari Isometsää kovempi tuossa Takaajokisan vapaan hiihtotavan osuudessa. Ja nyt sitten katsotaan, että kumpi haluaa lähteä ensimmäisenä. Ei kumpikaan. Tämähän menee mielenkiintoiseksi. Italia vaihtaa ensimmäisenä ja sitten viimeiset tiedot. Fauner ja Asgard katsovat. He luottavat toisiinsa. He luottavat itsensä. He luottavat siihen, että takaa ei enää kukaan tule ohi. Tuo kaksikko ratkaisee olympian kultamitalin kohtalon. Ja rauhassa lähdetään liikkeelle. Hyvä, erittäin hyvä hiihto Sami Revolta. Parasta näissä kisoissa selkeästi toistaiseksi. Kärkeen eroa on tullut aavistus lisää, mutta Jari Isometsälle tuttu tilanne. Olympiakisojen viestin ankkuriosuus ja Suomi tiukasti mukana mitalivauhdissa. No kyllä jo oli ihan hyvä hiihto, että ensimmäisen 3 kilometrin yritin ajaa ton venäläisen kiinni ja siinä onnistui. Ja siinä perässä oli sitten niin helppo hiihtää tuonne 7 kilometriä asti, että mulla ei sinänsä ollut mitään tarvetta siitä lähteä aikaisemmin irti, koska muihin takana tuleviin oli sitten sen verran eroa, että pystyin siinä vähän lepäämään. Ja viimeisen 3 kilometriä sitten tuli niin paljon kuin pystyi ja onneksi tämä venäläinen tippui sinne sitten sen verran, että Jari pääsi ihan hyvistä asetelmista lähteä jatkaa ankkuriosuutta. Viestissä taitaa olla niin taktiikka, että kun kaverin saa jäämään, niin silloin on tehtävä eroa niin paljon kuin se suinkin ehtii tehdä. Kyllä, ilman muuta. Ja kun Venäjällä on Tšepikov ankkurina tossa, niin
oli hyvä, että tuli ton verran eroa, että Tsepi on sen verran hyvässä kunnossa nyt, että se oli ihan hyvä, että sain eroa tehtyä. Tiedot teidän majapaikastani kertoo, että olet hiihtäjien puolelta hallitseva formulamestari videopelissä. Olitko tutkinut tähän radalle ajolinjat tarkasti? No, jos tätä meinaat, niin kyllähän tätä on kierretty sen verran usein, että kuitenkin viesti on ollut täällä semmoinen henkinen päätavoite mulla, että kyllä siihen on hyvin valmistauduttu. Oh, ihme on tapahtunut. Ihme on tapahtunut. Silvio Fauner on ottanut kärkipaikan. Kai joutuu sanomaan, että joutunut kärkeen. Joutunut kärkeen, mutta aika totinen oli Thomas Asgårdinkin ilme jo tuossa. Voisiko olla niin, että Fauner, niin kova kirimies kuin hän onkin, niin kaikesta huolimatta hieman pelkää Thomas Asgårdia. Hän on nähnyt tietysti norjalaisen vahvat loput ennen kaikkea takaa jokisassa. Ja se voi olla niin, että pieni epäilys on hiipynyt italialaisen mieleen. Josko tilanne on kuitenkin niin, että nyt on vastassa vielä kovempi mies. Ratkaisua ehkä sittenkin pitää yrittää jo ennen viimeistä suoraa. Mutta Fauner, hän tulee edellä. Hän pystyy valitsemaan tuon linjan. Katsotaan, mikä on taktiikka. Viimeinen suora avautuu edessä juuri nyt. 200 metriä matkaa maaliin. 200 metriä matkaa olympiavoittoon. Ja nyt isketään tosissaan. Fauner aika hyvällä taktiikalla pakottaa Asgårdin ulommalle radalle. Ja nyt lyödään tosissaan. Kumpi on kovempi? Juuri tällä hetkellä näyttää siltä, että Thomas Asgård tulee väkisin ohi. Mutta Fauner. Sittenkin Fauner pystyy vastaamaan Asgård. Työntääkö ensimmäisenä? Asgård tuulettaa ja kyllä. 2 sekunnin 10 erottaa Norjan Italiasta. 4 vuoden takainen tilanne ei nyt uusiudu. Tilanne on kokonaan toisenlainen. Norja on olympiavoittaja. Jälleen kuitenkin huikea taistelu. Silvio Fauner pakotti Thomas Asgårdin hurjaan loppukirirepäisyyn, mutta olympiavoittajalta löytyi se viimeinen Juha Mietomainen kurotus tuohon maaliviivalle. Ja sillä ero on lähes niukin mahdollinen, mutta siitä huolimatta selvä. Ja sitten Suomi ja Jari Isometsä tutussa tilanteessa. 3. talviolympiakisat perää. Albertville 92, Lillehammer 94 ja nyt Nagano 98. 3. olympiamitali viestissä Jari Isometsälle, 3. pronssi. Ja muu Suomen joukkue on täällä odottamassa Harri Kirvesniemelle historiallinen 5. viesti pronssi olympiakisoista. Harri Kirvesniemi, Mika Myllylä, Sami Repo, Jari Isometsä juhlivat hillitysti, mutta varmasti tyytyväisinä olympiapronssia. Kyllä oli aika kovat hetket mulla, että 3 päivää sitten oli 40 kuumeessa ja eilen hiihtäminen oli kyllä tosi vaikeeta, että mä sanon pojille, että mä en hiihä viestiä, mutta koko joukkue seisoi minun takana, että kiitos siitä pojille, mun oli sitten lähettävä matkaa ja kyllä hiihto kulki yllättävän hyvin siihen nähden, että miten huonossa kunnossa on ollut 2 päivää ja miten peloissani olin kun lähi hiihtämään. No oliko jännitys niin kova, että tänään millä miettein ajattelit hiihtoa? No vähän pelon sekaisin tunteen, mutta kyllä tuossa verryttelyssä sitten, niin mulla rupesi tuntua verrytellessä aika hyvältä hiihtäminen, niin mä ajattelin, että vedetään puumalähöt tuohon alkuun, niin kyllä se siitä järjestyy. Ja onneksi sitten pystyi hiihtämään noin kovaa, että Venäjä ja Ruotsi ei tavoittanut, että eihän se mikään loistava hiihto ollut, mutta täytin paikkani kuitenkin. Ladies and gentlemen, gold medalists and Olympic champions, Norway, Sture Sivertsen, Arlen Jevne, Bjørn Dahle, Thomas Asgård. Olympic champion, gold medalist, Norway, Sture Sivertsen, Arlen Jevne, Bjørn Dahle, Thomas Asgård. Médaille d'argent. Ladies and gentlemen, silver medalists, Italy, Marco Albarello, Fulvio Valbuza, Fabio Maier, Silvio Fauner. Silver medalist. Ladies and gentlemen, bronze medalists, Finland, Harri Kirvesniemi, Mika Myllylä, Sami Repo, Jari Isometsä. Bronze medalist, Finland, Harri Kirvesniemi,
Mika Mirure, Sami Lepo, Jari Isometsa. Näin viestissä. Tervetuloa Olympiastudioon, todellinen viesti konkari Jari Räsänen. Kiitoksia. Sinua Pekka kaikkien aikojen olympiaturnauksessa. Mennään katsomaan. Dalén saa peräänsä Laukkasen. Laukkanen Timonen suomalaispuolustuksessa kurri. Ja nyt tarvitaan todella kaikilta sitä puolustusasennetta. Dalén. Timonen peittää. Dalén pääsee väkisin kiertämään sinne maalille ja lähellä on. Ja saman tien on myöskin peli jo pistetty poikki. Siellä on Esa Tikkasen silmäkulma aika pahan näköisesti auki. 4:10 pelattu ja Kerry Fraser pistää pelin poikki. Tässä näette uudelleen tilanteen Tikkanen. Ja sieltä tulee erittäin rumasti Mikke Nylander korkealla mailalla. Ainoa oikea tuomio tietysti olisi 5 minuutin rangaistus Nylanderille. Ja tällä kaudellahan Tiki on pelannut vain 24 ottelua, kun hän oli loukkaantumisen vuoksi pitkään poissa. Ja nyt sitten katsotaan, mikä on ratkaisu. Mikke Nylander siis lähtee ilman muuta rangaistusaitioon, mutta paljonko lyödään tauluun? Siinä tämä nykyisin Galgaria edustava 25-vuotias keskushyökkäjä. 2+2 on tuomio. Sitten hieno läpisyöttö ja siitä laukaus. Tommi Salo torjuu eteensä. Siinä on Ville Peltosen ensimmäinen paikka. Kapanen on toinen laituri. Peltoselle kiekko. Peltonen jatkaa laitaan. Kurri tulee rohkeasti katkaisemaan hänen kimppuunsa. Siinä Mikael Andersson sitten Albeliin. Hyvin Kapanen pitää kiekon hyökkäysalueellaan ja Suomi pyörittää. Aikaa on vielä riittävästi. Helminen, Peltonen, Albeliin. Kovaa taistelua siellä kulmauksessa. 2.5 minuuttia rangaistusta jäljellä. Ruotsi pelaa jälleen erittäin vimmatusti ja aggressiivisesti alivoimapeli. Ja nyt on Helminen maltilla keskelle. Siinä on paikka. Hätäinen laukaus Lumpeelta. Uusi paikka tulee Lumpeelle jälleen. Ruotsi 4 on nyt ollut aika pitkään sama. Vielä kannattaisi vain venyttää tätä alivoimapelaamista niin, että Ruotsi joutuu vaikeuksiin. Kiekko on hukkua siinä Kapasella. Sitten jälleen pyöritellään. Kurri on siellä omalla paikallaan. Ja Kurri lataa ja vetää. Salo torjuu ja kiekko pomppaa sinne verkkoon. Näin nopeasti Kapaselle ja Sami tulittaa. Nyt oli hieno laukaus. Sami uudelleen ja pääsee siinä maalin eteen. Salo torjuu ensin ja toisen kerran torjuu sitten puolustaja Matias Nuuström. Siinä Sami Kapasen hyvä näyte. Ja Kapanen luistelee karkuun ja Ylönen painaa sinne hyökkäysalueelle, pääsee kiekkoon. Ja aika pehmeästi häntä siinä ruotsalaispelaaja ottaa. Hienosti taistelee siellä Kapanen ja Kalle Johanssonin kanssa. Kaivaa kiekon väkisin esiin. Ylönen blokkaa siitä miehen irti ja Kapanen pyörittää. Ja siinä oli kyllä aika lailla selvä rangaistuksen paikka. Renberg kaataa Kapasen, mutta ei tule rangaistusta. Ylönen jälleen. Ja Suomi pyörittää tällä kentällä. Peltonen. Sieltä lähti Kapanen juuri maalin takaa pois. Mutta sinne nopeasti takaisin. Ja Lumme odottaa viivalla. Ja maltillisesti odottaa. Siinä Renberg pyrkii kiekkoon, mutta Väri on varmistamassa. Hyvä suomalaisavaus jälleen keskialueelle. Nopeasti sieltä Kapaselle. Peltonen, Kapanen sidotaan ja Ylönen painaa perään. Ylönen jaksaa kyllä vääntää Liiströmin kanssa. Liiström sitoo hänet voimakkaasti ja saman tien ottelun ensimmäinen erä on pelattu. Kohta 2 viimeistä minuuttia toisestakin erästä käynnistyy ja tästä tulee katkeraa. Tästä tulee todella kova taistelu ottelun kolmannessa erässä. Ja Ruotsin tilanne, 2-1 tilanne, siinä Dalén. Myllys torjuu, toisen kerran torjuu. Loistopaikka Ruotsilla mennä johtoon. 2 Myllyksen paraati pelastusta pitävät Suomen pelissä mukana. 0.5 minuuttia erää jäljellä ja 0-0 tilanne. Tätä puolustajan kuti
menee selvästi ohi maalin. Ja vielä ehtii Matias Nordström kiekon peräänsä. Jere Lehtisen peräänsä jättää siinä Sundinille. Sundin saa Koivun kimppuunsa, sitten Lindström. Ja vielä sekunteja on jäljellä. Sieltä tulee Nordströmin laukaus puolesta kentästä lähes tulkoon. Lehtinen puolustuksen apuna. Nyt pitäisi pelata Maltila, Niinimaa. Nordström saa pelattua kiekko vielä takaisin ruotsalaisille. Kaksi erää Aquabing hallissa on pelattu. Ja tästä tulee kyllä todellinen kolmas erä. Tilanne on nimittäin 0-0. Ainoat tilastomerkinnät ottelun toisessa erässä. Kummallakin yksi kahden minuutin rangaistus. Ottelu lähtee liikkeelle. Ja se lähtee liikkeelle sillä, että Saku Koivu on aloittamassa suomalaisista. Ja Ruotsi edelleenkin pelaa Sundinin ketjulla tätä Suomen ykkösnyrkkiä vastaan. Nordström, joka on pelannut vahvasti Ruotsin puolustuksessa. Sanan varsinaisessa merkityksessä sitten vedetään jo ensimmäisen kerran jalat alta suomalaispelaajilta. Kova taklaus Nordströmiltä jälleen. Jere Lehtisellä kiekko, hän jättää sen Koivulle. Koivu tulee sinne hyvin, jättää Nummiselle. Suomi on lähtenyt vimmatusti ensimmäiseen vaihtoon. Lehtinen ohjaa siinä uudelleen. Ja nyt namutellaan liikaa. Siinä oli hyvä paikka Suomella. Numminen katkaisee jälleen. Ja tosiaan tämä ottelu on pelattava ratkaisuun saakka. Jos ei siis ratkaisua tule varsinaisella peliajalla, niin sitten pelataan 10 minuutin jatkoaika. Ja se pelataan äkkikuolema menetelmällä. Ja jos ei sekään tuota ratkaisua, niin sitten on rangaistuslaukauskilpailu. Mutta vielä on aikaa, lähes 20 tehokasta peliminuuttia jäljellä tehdä niitä maaleja. Nimenomaan Suomen tehdä nyt niitä maaleja, joten peukut pystyyn oikein todella vimmatusti, kun Alfredsson avaa Renbergille. Renberg saadaan hyvin koukittua siinä kumoon ja ennen kaikkea puhtaasti kumoon. Lumpeen avaus, aika pitkä ja kova. Sitä ei Tikkanen saa, mutta pitkää siitäkään ei tule. Kalle Johansson ja Tikkanen tällää siellä Johanssonia maalin takana saman tien Forsberg keskialueella. Hän ei ole paljon päässyt esiin, mutta nyt hän tulee sinne, ajautuu sumppuun ja nyt Timosen pitäisi viedä kyllä mies jo sinne ja varmasti niitata laitaan. Forsberg pystyy pelaamaan Renbergille, tämä Alfredssonille ja tämä kolmikko on vaarallinen kolmikko, kun se nyt pyörittää Kurri. Ja Kurrin ketju on ollut muutaman kerran vaikeuksissa ja Myllys on pitänyt silloin Suomea pystyssä. Nyt Kurri hoitaa tilanteen niin, että Suomi pääsee ja selviää. Saman tien siellä on jo Peltonen karvaamassa. Eli Peltonen, Ylönen, Kapanen tulossa Suomelta kentälle ja Niinimaa Numminen puolustukseen. Tällä ketjulla on ollut muutama hieno paikka tehdä Suomelle avausmaali. Kohta 2 minuuttia pelattu ja huikea kamppailu tästä tulee, niin kuin Suomen ja Ruotsin välillä normaalisti ja yleensä on. Harvoin nämä ottelut ovat ratkeneet. Nyt on Peltonen, sitten Kapanen ja Peltoselle maalin eteen. Kapanen pyrkii syöttämään, vahinko, että siinä ei tullut ihan sellaista kontrolloitua syöttöä. Joka tapauksessa jälleen tämä kaksikko on siellä tekemässä Suomen kannalta hyviä asioita. Dalén, Ylönen täydentää hienosti tätä Vikkelää laituri kaksikkoa vahvana, hyvänä pelaajana. Häntä on tosi vaikea saada kuriin. Ylönen tulee sinne maalille väkisin. Kääntölaukaus ja Salon paraatitorjunta. Siinä oli Juha Ylöseltä oikein hieno näytös, mutta Tommi Salo torjuu. Jälleen Suomen ykkönen jäälle. Ja siellä on Ruotsilta nyt sitten tämä Mats Lindgrenin johtama ketju jäällä. Jälleen selänne! Ja sieltä lähtee hirmuinen kanuuna, mutta osuu sen verran ruotsalaispelaajan mailaan, että kimpoaa siitä yli maalin. Harvoin on Tikkanenkin noin totisena kuin nyt on. 3.33 pelattu ottelun kolmatta erää. Tilanne on 0-0 ja pelataan paikasta välieräotteluun, jossa vastustajaksi tulee jommalle kummalle joukkueelle Venäjä. Selänne, Koivu, Lehtinen ja kiekko nyt hukkuu sinne jälleen, kunnes Mikael Andersson se sieltä hoitaa pois. Numminen, Niinimaa Suomen puolustuksessa, Niinimaa. Ja tämä puolustajapari on kyllä koko ajan oppinut paremmin ja paremmin tuntemaan toistensa. Juonet siellä, Lehtinen ja väkisin kiekko selänteelle, Koivu kiepauttaa itsensä vapaaksi, pelaa kiekon ja ai kun oli hyvä ajatus. Niinimaa saa vielä sieltä kiekon, vaikka kompuroi. Siinä oli nopea hyvä ajatus pelata maalin eteen selänteeltä. Nordström taklaa Koivua ja Saku kyllä näitä iskuja, puhtaita iskuja kestää paljon. Nyt on pitkä vaihto kummallakin takana ja se tuntuu vaivaavan. 2-1 tilanne, Koivu selänne ja selänne tekee! Nyt on pakko virittää! 44-12, selänne tekee 1-0 Suomelle. Näin tämä Suomen ykkösvitja virittää sieltä sellaisen ilotulituksen, että ruotsalaisjoukkue ei mahda mitään. Teemu Selänne, Saku Koivu kaksikko on siellä paikalla. Siitä se lähtee. Hyvä katko, Selänne ottaa kiekon. Koivu odottaa Maltilla, mutta Teemu katsoo mitä Salo tekee ja ohjaa sinne maaliin. Loistava suoritus Selänteeltä. Selänne tekee turnauksessa toisen maaliinsa 7 tehopistettä Teemulla. Suomi johtaa 1-0 ja nyt
44-12 ottelua pelattu. Vielä kerran. Kerta kaikki sen hieno katko Teppo Nummiselta, joka saa siitä syöttöpisteen. Albelin. Laukkanen hukkaa kiekon ja sitten on Chelmerin paikka. Ai, kun tulee vaarallisesti maalin eteen. Kiekko sivurautoihin. Kurri on vieläkin kentällä. Timonen vetää siinä omaa pelaajaa. Nyt tarvitaan taistelua. Sitten tulee keskelle kiekko. Ja siinä on täydessä vauhdissa jälleen Suomen joukkue. Peltonen. Peltonen harhauttelee. Kapanen tulee takaa. Ja Kapanen kiertää väkisin sinne maalin aukolle. Kiertää vanhanaikaisella. Ja siinä on Ylönen maalilla. Ja Chelmerin pelastaa Ruotsi tällä kertaa. Ruotsin vastahyökkäys. Pitkää kiekkoa ei tule, kaksi ruotsalaispelaajaa perää Sundin ja myöskin Mats Lindgren. Ruotsi on vaihtanut ketjuja, sen näkee nyt jo, että nyt aletaan miettiä jo uusia vaihtoehtoja. Niinimaa ei yhtään auta nyt mikään, sieltä on jälleen Albelin katkaisemassa, Myllys torjuu eteensä. Puolustus on valmiina Rangarsson kiekkoon ja jälleen tulee paikka Ruotsille ja nyt Suomi yhtäkkiä on sitten hätää kärsimässä. Ylönen ei saa kiekkoa pois, Rangarsson kuljettaa sitä vähän kädelläänkin yhdellä suomalaispelaajalla edes vailaa, joten kiekko pitäisi saada jollain ihmeen ilmeellä pois sieltä omalta alueelta. Ja nyt kaivakaa pojat, kaivakaa Sundin, saako Numminen Sundinin kumoon, saa kumoon, ei tule onneksi rangaistusta, Chelmeri ottaa siellä suomalaispelaajaa jälleen ja mailat ja luistimet ovat sekaisin ja armotonta taistelua, eikä mene millään kiekko, Lindgren laukoo, Myllys ei näe yhtään missä kiekko on, Ragnarsson, Ruotsilla on hirmuinen puristus tällä hetkellä päällä, Chelmeri, Ragnarsson, veljet katkaiskaa nyt jollain ihmeen konstilla, Sundin kiertää maalille ja siinä on paikka, mutta Suomi selviää siitäkin. Kohta 7 minuuttia pelattu ja juuri näin mitä Niinimaa tekee, ei pitkää kiekkoa, vaan rauhallisesti Ragnarsson hakee kiekon. Ruotsi vaihtaa Sandströmillä kiekko, nyt ei kyllä saisi missään tapauksessa oma peli mennä sekaisin, nimittäin Ruotsi tulee armottomalla sykkeellä, värimaalin takana menettää kiekon, Sandström on siellä rännissä. Forsberg pistää nyt tätä kokenutta kalustoa sinne ja saman tien tietysti tarjoaa Suomellekin mahdollisuutta myöskin näihin vastahyökkäyksiin. Ruotsin on tosiaan vimmatusti hyökättävä ja nyt peli tuntuu kulkevan. Nylander jatkaa Sandströmille. Sandström takaisin Nylanderille. Häntä koukkii Rintanen. Lumme maltillisesti ja hyvin omalle puolustajalle. Daleen kimppuun. Ruotsi on avannut peliä selvästi. Nyt on keskellä Rintanen vapaana. Rintanen menee. Ja vetää ohi maalin. Ja näitä mahdollisuuksia Suomelle saattaa tulla tässä ottelussa vielä. Timonen on kiekossa. Maltillisesti kiekko sinne, mutta ei mene omalle pelaajalle Sandström ja kiekko käy keskialueen puolella. Onneksi Daleen yrittää näppärästi napata sen, mutta ei onnistu siinä. 7.36 on pelattu. Suomi johtaa 1-0. 44-12 oli pelattu, kun Teemu Selänne Teppo Nummisen syötöstä teki Suomen avausmaalin. Pikkanen ja kiekko varmasti punaviivan yli ensin, ettei tule pitkää kiekkoa. Nyt on pelattava tarkasti kyllä omaakin peliä. Tikkanen ja väkisin kiekko Nuuströmiltä pois. Ja Tikkanen kiertelee ja kaartelee. Nyt on aika vaarallisen näköinen paikka jälleen. Tiki joutuu tulemaan aina sinne omalle alueelle. Saakka pitkää ei tule. Puoli minuuttia hetki kuluttua suomalaisrangaistusta jäljellä. Ja sitten päästään pelaamaan vielä ylivoimapeliä. Ja kohta 12 minuuttia kolmatta erää pelattu. Suomi johtaa 1-0, mutta nyt on Renbergillä paikka. Renberg kääntää sinne maalille, jossa on Mikke Nylander ohjaamassa. Ja kahden pelaajan välistä Nylander tulee. Suomalaisista kolme pelaajaa nyt kimpussa. Timonen ei saa kiekkoa pois, vaikka olisi pitänyt voimakkaammin ahdistaa Nylanderia. Nyt sitten Koivu pienestä kulmasta vetää Renberg. Selänne on tullut jo kentälle myöskin. Ja siitä nyt Teemu karkuun ei onnistu. Nylander ja nyt on Matias Nuströmin paikka. Nuström vetää, Timonen torjuu. Hyvä Kimmo, vaikka tuli jalkaan hirveä paukku, niin Timonen pelastaa Suomen ja sitten Selänne läpi. Mutta Nuström heittäytymällä ottaa hänet kiinni. Suomi täysilukuinen, 40 sekuntia ruotsalaisrangaistusta vielä jäljellä. Niinimaa ja tulitusta ja siinä on paikka. Tuleeko siitä Suomen maali? Saku vetää! Loistava Salon torjunta, uusi paikka tulee vielä. Ja kyllä on hirveätä peliä, on mahtavaa peliä. Lehtinen maalille! Ja siellä on Salon hanska jossain takana. Ja näin 28 sekuntia on rangaistusta vielä Ulta Leedilla jäljellä. Ja Aquavingissä lähes 6000 katsojaa ulvoo. Saattaa olla, että selostajaltakin pikkaisen lipsahtelee aina vähän korkeammalle oktaaville. Antakaa anteeksi. Suomi johtaa 1-0. 12.32 on pelattu. Siinä näette, kuinka loistavasti Lehtinen on ohjaamassa maalilla. Mutta kyllä Tommi Salo on ollut Ruotsin pelastaja tässä ottelussa vielä. Toivottavasti sitä pelastusta ei loppuun saakka kestä.
Ilmeet ovat paljon puhuvat, kun Suomi peluuttaa ykkösnyrkkiä jäällä. Niinimaa saa pidettyä kiekon hyökkäysalueella. Ja maltillisesti pitää kiekon hallussaan myöskin. Sitten keskelle sinne. Siitä lähtee Sakulle paikka. Sakun loistava syötä! Ai! 2-0 Suomelle! Selänne tekee! 52-43! 52-43! Suomi johtaa 2-0! Ja jälleen tämä ketju tekee pahojaan. Teemu Selänne, ja kyllä on loistava ylivoimamaali. Niinimaa pelastaa, katsokaa tätä. Lehtinen, Koivu. Voiko sen hienommin enää tehdä? Mats Sundin, vanha Suomen tappaja, katsoo aitiopaikalta, kun Selänne tekee toisen maalinsa. 2 syöttäjää siihen. Pitäisi pistää 3 syöttäjää. Lehtinen ilman muuta syöttäjäksi ja Koivu, siihen pitäisi Niinimaallekin antaa syöttöpiste, jos saisi 3 syöttöpinnaa jakaa. 12.43 pelattu ottelu, 3. erää, Suomi johtaa 2-0. Mitä tässä ottelussa vielä tapahtuu? Se oli Suomelle ylivoimamaali. Ulf Dahlénin rangaistus koitui tässä vaiheessa Ruotsin kohdaksi. Teemu Selänne, tämä loistava maalintekijä, on tehnyt tässä ottelussa 2 maalia, molemmat Suomen maalit. Ja nyt sitten, löytyykö Leijonista sitä virettä, millä Ruotsi pidetään kurissa? Heti on Ruotsin paikka! Etukulmassa Myllys pitää Sundin. Nyt ei saisi sitä maalia tulla, ei millään. Vaikka mitä pitää tehdä, vaikka tuoda kiekko taskussa tänne selostamoon, jos ei muu auta. Kurrin ketju jäällä. Ja aloittamaan Mats Lindgren, eli Ruotsi on sotkenut tähän 3. erään näitä ketjuja. Ragnarsson puolustuksessa ja toisena pakkina on Matias Ölund. Saapa nähdä, mikä on Mats Lindgrenin aloitusvoitto. Se on voitto. Matias Ölund siihen väliin, hyvä. Pikkanen aavistaa sen ja menee itse. Ragnarsson, siitä pelaa Tiki ja Nieminen vetää. Ja siinä Tommi Salo torjuu. Nyt pitäisi nopeasti vain saada katkaistua kyllä, ettei siitä tule Ruotsille ylivoimahyökkäystä. Siinä oli hyvä tilanne ja ennen kaikkea Tikkasen loistava pelin luku, kun hän pääsi kiekkoon kiinni. Renberg, syvällä on Nieminen, syvällä on myöskin Tikkanen. Kun jälleen Renberg joutuu yksin tulemaan. Yksin peluutaan Ruotsinkin peli, mutta se saattaa tietysti auttaa. Ragnarsson tulee siihen tilanteeseen, törmää Kurriin. Ja kiekko Renbergillä. Renberg huitaa sen vain sinne maalin edustalle. Kjellberg pääsee kiekkoon, Kurri. Ja Jarikin vääntää kuin viimeistä päivää siellä ja käyttää voimaa. Pitkä kiekko joudutaan jälleen lyömään, mutta se on paljon parempi. Paljon parempi kuin se, että sitä kaivetaan omasta repusta ja punainen lamppu palaa. Siinä Tikkanen, Nieminen kaksikko, joka järjesti tämän Suomen loistopaikan. Suomi vaihtaa koko ajan, 15 minuuttia on kohta täynnä. Suomi kontrolloi tätä tilannetta hyvin. Puolustuksen on tullut pari, Berg ja Lumme. Aki Bergkin on pelannut kuin aikamies tässä 20-vuotiaassa. Ensikertalainen maajoukkuessa, Helminen, kiekomenetys keskialueella, näistä Ruotsi iskee monta kertaa, entä nyt kun Sundin pääsee kiekkoon, Sundin vetää, Myllys pelastaa alakulmasta, Rintanen rauhallisesti kiekkoon, ja kiekko saadaanko pois omalta alueelta, ei saada, vaan sen Ragnarssonille, Ragnarsson heittää se maalin eteen, ja suomalaiset pelaavat aivan oikein kädellä, niin kuin pitääkin puolustusalueella, siellä saa pelata käsisyötöön, siellä saa lyödä kiekon pois, ja Ruotsi tulee jälleen, Sund, Forsberg. Ja Forsbergilta viedään kiekko, Lumme ottaa sen pois, mutta saako Rintanen häntä kiinni? Jälleen Forsberg pyörittää, Sundin blokkaa miehen pois, Lumme, sitten Helminen, ja taistelu on maalin takana kovaa, ja lindottaa kiekon, ja ottaa maltillisesti noin juuri, ai kun tekee hyvää, ei mene edes pitkäksi, kohta 16 minuuttia on pelattu, ja Ruotsi tulee jälleen pystysyötöllä, Suomi tulee takaisin. Sieltä isketään sitten kohti Saloa. Tällä tavalla saadaan aikaa kulumaan. Ylönen on kentällä, Peltonen on kentällä. Nordström taistelee siellä Peltosen kanssa. Sitten Ylönen ja tehkää ruuhkaa. Rakentakaa sinne vaikka kokonainen tori, jos haluatte, kunhan pidetään kiekko Ruotsin alueella. Dahlén tulee keskelle. Tulee jälleen vaarallisesti. Pystyykö Timonen hänet nyt blokkaamaan irti? Ei tarvitse, kun Suomen maalilla pelaa vuorenvarma varmistus. Lelu Laukkanen siellä torjuu tämän tilanteen ja Ylönen on heti karvaamassa. Kapanen ylhäällä myöskin ja Ruotsia häiritään voimakkaasti. Kapanen jälleen hienosti väliin ja sinne menee Tikkanen heti ja Tommi Salo katselee, että kenelle antaa kiekkoa. Lindström on kiekon kanssa maalin takana. 3.5 minuuttia hetken kuluttaa peliaikaa jäljellä. Suomi johtaa puolivälieriottelua Ruotsia vastaan 2-0. Riittääkö se sitten? Riittääkö se todella siihen unelmaan? Riittääkö se siihen välieräpaikkaan? Saa nähdä Lindström. Ei Ruotsia vastaan, ei nuolaista ikinä, ei sekuntiakaan ennen loppua, mutta Suomi tuntuu kontrolloivan hyvin nyt peliä. Nieminen tarjoilee Kurrille, mutta vähän liian pehmeästi. Ja niin Ruotsi vasta hyökkäys tulee jälleen. Siellä on Renberg kentällä, siellä on Nylander. Renberg on paitsiossa aivan oikein. Ja näin aloitus keskialueen puolelle. Forsbergin on pikkuhiljaa pakko ruveta miettimään jo uhkapeliä. Eli ottaa maalivahtia jo aikaisemmin pois, kun ei kavennusta ala tulla.
Ruotsi on historian saatossa meille juottanut karvasta kalkkia. Anders Masken Karlsson, Mats Sundin ovat niitä kalkin juottajia. Joko vihdoin on se päivä, että arvoturnauksessa 95 maailmanmestaruuskilpailujen lisäksi Suomi voisi juottaa sitä myöskin sitä vettä, sitä samaista vettä ruotsalaisille, mitä me olemme nielleet, nieleskelleet välillä yötä ja päivää. Koivun kenttä on jäällä, Ragnarssonille kiekko ja Koivu heti häntä karvaamaan. Lehtinen on laidassa ja Ruotsin ainoa keino on tämä, jatkuvasti kiekkoa Suomen alueelle. Nyt on kaksi pelaajaa, ei mitään hätää, kun Myllys on toiminut hienosti näissä tilanteissa. Hän katkaisee maalin takana. Ja sitten Salo vastaa selänne. Rangaistusta ei missään nimessä saa ottaa, ettei Ruotsi pääse pelaamaan 6-4 vastaan. Nylander. Siihen on ryhmittynyt 4 pelaajaa. Nylander vie kiekon ylös. Poikittain syöttö. Siihen ajaa väkisin Sundström. Lehtinen väkisin blokkaa hänet tilanteesta irti. Nylander maalin takana. Ja vielä on paikka. Nyt tulee vanhanaikaisen paikka. Siihen tulee Ragnarsson myöskin. Selänne törmää häneen. Ja saa kuin saakin kiekon taistelemalla pois omalta alueelta. Näin kiekko sinne. Kalle Johanssonille joukkojen kappeli piiskaa, mutta Teemu Selänne piiskaa. Kaksi maalia on tehty ja kohta kaksi viimeistä minuuttia käynnistyy tästä ottelusta. Suomi johtaa 2-0, Mattias Nordströmin avaus, mutta Sundin ei saa kiekkoa. Ruotsin huiput kaikki ovat nyt samassa ketjussa. Siellä on Alfredsson, Forsberg, Sundin ja sitten on Lindström ja Nordström. Tämän parempaa yhdistelmää ei löydy Ruotsilta, mutta siellä on suomalaisia. Siellä on Lind, siellä on Rintanen. Nämä miehet riittävät Ruotsille näköjään. Lind karvaa siellä, Rintanen taistelee, Helminen pyörii ja sitten Timonen ja Laukkanen puolustuksessa. Aravirta luottaa vielä näihin nuoriinkin puolustajiin, niin kuin pitääkin, Kimmo Timoseen. Sitten Helminen, ja Helminenkin taklaa silloin tällöin. Nyt on sitten syytä taklata vähän enemmänkin. Forsberg, Lindström. Nyt on sitten yksi pelin kulmapiste. Myllys torjuu jälleen. Ja sitten Laukkanen ja kiekko pois vaikka väkisin. Ja kyllä, nyt tulee Salo pois maalistaan. 1,5 minuuttia on otteluaikaa jäljellä. Ruotsi pelaa kulmakenttäpelaajalla. Myllys katkaisee. Ja mitä siinä pitäisi tehdä? Myllys yrittää omaa ratkaisua. Kiekko keskialueelle, Lindström. Ja näin sekunnit kuluvat. Laskekaa kortonakin sekunteja. Miten tässä käy? Ottaako Suomi tässä? Ehkä jääkiekkohistoriansa arvokkaimman voiton, jolla tietysti ei vielä pääse sen pitemmälle kuin välieriin, mutta pääsee kuitenkin. Suomi lähti alta vastaajana tähän otteluun. Ruotsi oli yksi tämän turnauksen ennakkosuosikki ja se taistelee tietysti edelleenkin vielä. Vielä on yli minuutti aikaa ja Ruotsi pelaa 6 kenttäpelaajalla. Ja kyllä siellä Sundin pyörii, kyllä siellä pyörivät kaikki ruotsalaispelaajat. Kalle Johansson viivalla, laukaus, joka suomalaispelaajat koittavat peittää. Maalikulmalla on Alfredsson, sitten paikka, mutta siellä on Ylönen taistelemassa ja Suomi taistelee aivan loistavasti. Kapanen, käykö kiekko keskialueen puolella, lyökää se nyt pois sieltä jollain ilveellä. Sundin, 50 sekuntia, Numminen, ja Suomi taistelee. Nyt on leijonaa kentällä, on leijonaa kentällä. Niin paljon, että en tiedä riittääkö Ruotsin tappo tässä enää nyt millään. Alle puoli minuuttia kohta aikaa, Kalle Johansson ja lyö kiekon Suomen alueelle ja Numminen pääsee kiekkoon, eikä lähelläkään keltapaitoja. Onko 3 kruunua devalvoitu? Saa nähdä. Aikaa alle puoli minuuttia. Nyt on lähellä se, että 3 kruunua putoaa tästä turnauksesta pois. Ja sitten Mikke Renberg. Hänestäkö tulee vielä lopullinen ratkaisija? Maalin eteen! Ja siinä suomalaispuolustus taistelee. Lyökää nyt pois se kiekko sieltä. Ja hyvä on antaa täältä ohjeita. Ja voi hyvä isä sentään. 12 sekuntia peliaikaa jäljellä. Ja niin kuin näkyy, niin kyllä Ruotsi tämän osaa. Voi tuska ja ahdistus. 1-2, 59-48. Siellä se pomppii ja loppujen lopuksi sieltä pääsee sitten kaiken sen ruuhkan keskeltä Peter Forsberg tekemään maalin. 12 sekuntia peliaikaa ja nyt tulee kyllä mieleen, kyllä Masken Karlssonit ja aloitukset suoraan maalin jälkeen. Nyt varmasti Suomen historian kirjat on luettu. Aika lisä, 12 sekuntia ennen. Ja Suomellahan se on ottamatta myöskin, joten kyllä kai Aravirta sen nyt tähän ottaa. Varmasti on tiedossa, mitä Ruotsi yrittää. Aloitusta eteenpäin. Ja sitten siitä pannaan mies kärkkymään ja sitten yrittämään karkuun. Eikä siinä muuta taktiikkaa voi olla. 44-12, 1-0 Teemu Selänne, syöttäjä Teppo Numminen. 52-43 ylivoimalla, 2-0 Teemu Selänne, syöttäjät Lehtinen ja Koivu. 59-48 Peter Forsberg. Ja Suomi ottaa tähän myöskin aikalisen.
Suomen jääkiekkohistorian yksi jännittävimpiä otteluita on ratkaisuvaiheessa. Kentälle pannaan nyt ne pelaajat, jotka kantavat vastuun. Tikkanen, Numminen, Kurri, Ylönen ja Niinimaa. Nämä tulevat kentälle. Ja sitten se Suomen jääkiekkohistorian ainakin tähän mennessä tärkein aloitus on tässä. Kent Forsberg on antanut ohjeet. Nikke Nylander ruotsalaisaloitteen. Ruotsi pelaa kuudella kenttäpelaajalla. 12 sekuntia pitää kestää. Kotikatsomoissa meuhut pystyyn. Kurri on aloittamassa. Nylander on aloittamassa. Yleisö villiintyy. 6000 katsoja lähestulkona Koinin hallissa seuraa tätä ottelua. Myllys on tarkkana maalillaan. Hän tietää, että vaikka puolesta kentästä voi tulla laukaus. Kurri aloittaa toiseen suuntaan. Sieltä nopeasti Forsbergille. Onko siinä kuvio? Sekunnit kuluvat. Muutamia sekuntia jäljellä. Kestäkää pojat. 5, 4, 3, 2, 1. Sekuntia aikaa, 19.59, kun Fraser meni ja katkaisi pelin. En vieläkään sano mitään, vaikka toivotte sitä. En vieläkään sano mitään, sekunti on aikaa. Mutta siitä huolimatta Suomi on lähempänä kuin koskaan tämän kovan turnauksen välieräpaikkaa. Sitten on taas tietysti ihan uudet kuviot, mutta ensin pitää hoitaa tämä. Sundin, Forsberg, Nylander. Ja mitähän siellä Forsberg vielä jakelee ohjeita. Nyt ei pitäisi kyllä enää mitään epäselvyyttä olla. Mitähän tässä nyt vielä tulee ylimääräistä sohlaamista. Ja vieläköhän siellä Kent Forsberg yrittää saada lisää aikaa kelloon. Ei tässä paljon muita vaihtoehtoja ole. Sitä nyt kysytään varmasti ylhäältä, että menikö kello sekunteja liian nopeasti. Minulta sitä nyt on turha kysyä. Mähän en tunne kelloa eikä näekään paljon mitään, mutta 19.59 näyttää pelikello. Niin näyttää myöskin Kerry Fraserillekin, kanadalaispäätuomari, joka katsoo kelloa. Ja oliko Fraserin näyttö? 1 sekunti on peliaikaa jäljellä. 2 sekuntia on peliaikaa. Sekunti siitä saatiin niistettyä pois. Ovatko nämä Suomen olympiahistorian tärkeimmät, kalleimmat sekunnit? Siihen on varmasti helppo vastata, vaikka Lillehammerkin lasketaan mukaan. Siellä hävittiin erä Kanadalle ja pudottiin. Bronssiottelu, täällähän ei ole voitettu yhtään mitään vielä, mutta ollaan lähellä. Ruotsi on 2-1 tappiolla, mutta vielä viimeinen aloitus, jossa sitten ruotsalaiset rakentavat Sundinin sinne. Siinä on nyt ainoastaan Forsbergille oikeastaan mahdollisuus rakentaa laukaisupaikka, minkä takia Fraser antaa nyt peliä viivyttää näin paljon. Kurri suomalaisaloittajana. Forsberg on ainoa, joka pystyy laukomaan ja kaikki muut pelaajat blokkaavat siinä. Ruotsalaispelaajat blokkaavat suomalaisia pois. Näin ollen Kurrin pitää pystyä hoitamaan aloitus ja sitten Myllyksen ottaa se koppi vielä. Nyt ne sekunnit lähtevät Suomen jääkiekkohistorian sekunnit olympiaturnauksessa Ruotsia vastaan. 2 sekuntia jäljellä, kun linjatuomari pudottaa kiekon jäähän. Siitä ne lähtevät ja vielä tulee laukaus. Ei riitä! Suomi menee välierään Venäjää vastaan. Voittaa 2-1. Se oli Suomen leijonilta uskomaton suoritus. Ei voi muuta sanoa. 44-12 Teemu Selänne 1-0. Syöttäjä Teppo Numminen ja 52-43 ylivoimalla Teemu Selänne 2-0. Syöttäjät Lehtinen ja Koivu. Tänään pelattiin tosiaan hieno ottelu ja varmasti ansaittiin voittomme. Me oltiin vähän nälkäisempi kuin Ruotsi. Ja kyllä ei sano, että on hieno päivä suomalaisen kiekkoiluun. Kummatkin joukkueet pääsivät 2 erää niin tarkka peli, että ei ollut mitään tilaa kenelläkään oikeastaan siellä. Ja tekopaikkoa ei ollut hirveästi. Että, sikäli tuo 3 erä oli hyvä, että me saatiin tuon ekan maali. Ja tietysti itse on aina kiva tehdä maaleja, mutta kyllähän tämä on koko joukkueen voitto. Me pelattiin tosi hyvin niin kuin koko joukkueen ja viisikkoina ja ei annettu hirveästi tilaa vastustajalle. Tällaista ottelut on aika mielenkiintoisia, kun elät tai kuolee. Että jos häviit, niin olet ulkona turnauksessa, jos voitat, niin jatkat. Ja tänään se sopi meille. Että pelattiin mun mielestä tosi hyvin ja tämä meidän turnauksen tavoite on ollut, että me pystytään pelaamaan koko ajan petraamaan meidän peliin. Joka pelin jälkeen pystytään pelaamaan paremmin ja paremmin ja tähän asti ollaan pystytty ja
nyt tulee olemaan iso haaste pelaa Venäjää vastaan ja yrittää kaataa ne, mutta yritetään silti nauttia tästä voitosta vielä tänään ja me ollaan huomenna. Edellinen Venäjän peli, me annettiin vähän liikaa tilaa vastaan ja tänään tosiaan ei annettu mitään tilaa. Jos pystytään pelaamaan samalla tasolla, niin mä uskon, että me löytyy tarpeeksi hyviä pelaajia, jotka pystyy tekemään 2-3 maalia joka ottelussa. Ja kyllähän se ei siinä mitään salaisuutta, että meidän pitää pelaa hyvin puolustuksellisesti. Mutta Venäjä vastaan me pelattiin vahva ottelu, vaikkakin siinä tuli tappio. Ja siitä pelistä me saatiin itseluottamusta ja tiedettiin, että pystytään paljon parempaan. Ja kyllä tämä koko 3 erää tänään niin oli vahva peliä meiltä, hyvä puolustuspeliä ja sitten saatiin 2 maalia tehty vielä 3 erässä. Mutta jos me pystytään pelaamaan tällainen matsi joukkueena, mitä me tänään tehtiin, niin kyllä me ollaan vahvalla Venäjä vastaan perjantaina. Ja jääkiekko nälkäisellä on tiedossa. Sitten on paikka, josta Ruotsi iskee Sundin. Tulee on paitsio. Siinä on Ström. Lindström joutuu vähän vetämään poikittaisella iskaan. Saman tien Ölundö kaparille häiritsee, mutta ei saa piekkoa. Ja ruotsalaiset nostelevat näitä huomioita. Suomi voittaa 2-0. Mitä näyttää peli 2 erän jälkeen? Ihan hyvä. Ei mitään kommentoida. Pahempaa kotia on tullut. Toivotaan, että Suomi voittaa. Jos olisit Hannu Aravirtanen, niin olisitko muuttanut mitenkään kokoonpanoja tai muita tuossa erätauolla? En ainakaan pahemmin. Ehkä Lumpe olisi ottanut pois, vaikka se on pelannutkin tänään ihan hyvin, mutta se on aina välillä kukaan mokampaa. Kuka ratkaisee tämän pelin? Kaparinen. Miksi olet täällä nyt? No sen takia, että tämä on huomattavasti parempi vaihtoehto kuin istua luennolla ja paitsi niin kuin päästään jälleen kerran luomaan tätä me-henkeä. 2-1 tilanne, Koivu Selänne ja Selänne tekee! Siitä lähtee Sakulle paikka, Sakun loistava syötä ja ai ai ai! Uusi 52. Ei Ruotsia vastaan ei nuolaista ikinä, ei sekuntiakaan ennen loppua. Ikin pois vaikka väkisin. Yes. No joo. Sapo voittaa tänä! Ja juhlaa riitti eri puolilla Suomea eri paikoissa. Välierien paikat olivat katkolla myös 3 muussa ottelussa. Aloitetaan kamppailu. Pääosa USA:n ja Tsekin välisen kamppailun ensimmäisessä erässä. USA:n pelaajat joutuivat kerta toisensa jälkeen toteamaan Hasekin hurjan maineensa veroiseksi kiekon torjujaksi. Maalivahti ei kuitenkaan loputtomasti voi yksin pitää joukkuetta pystyssä. Pehmeästi pelannut Tsekki joutui tämän tosiseikan eteen ensimmäisen erän 16 minuutilla, kun maalin nurkalle unohdettu Mike Modano vippaa kiekon Hasekin ohi Tsekin maalin kattoon. Toisessa erässä Tsekin ykköskenttä osoittaa vaarallisuutensa. Ensin Vladimir Rusitska tuikkaa Tsekeille 1-1 tasoitusmaalin. Sitten näyttää Jaromir Jagr osaamistaan. Tehokkaat harautukset ja tarkka laukaus siirtää Tsekit 2-1 johtoon. Martin Rusinski lisää ahdinkoa USA-leirissä. Yllättämällä kaukolaukauksellaan Mike Richterin. Näin numerot muuttuvat Tsekkien eduksi 3-1. Kun Dominique Hasek jatkoi huipputorjuntojaan, jäivät USA-pojat toisessa erässä ilman maaleja. Kolmanteen erään lähdettäessä Tsekit johtivat ottelua 3-1. Hasekin hurja torjuntavire jatkui kolmannessakin erässä. USA:n pelaajien laukomat kiekot törmäsivät Hasekiin kuin seinään, eikä USA-maalitili saanut enää täydennystä. USA:n taival näissä olympiakisoissa päättyi tähän kamppailuun. USA kaatuu maaleen 1-4. Tsekkien 4. maalin tekee ottelun viimeisellä minuutilla Jirsi Dopita. Venäjä selvitti puolivauhdillakin pelaten tiensä olympiaturnauksen jatkopeleihin. Laiskavauhtisen ottelun avausmaalia saatiin odotella aina ensimmäisen erän viimeiselle minuutille, jolloin Venäjän maalitilin avaa Valeri Kamenski.
Seuraavan kerran joutuu Valko-Venäjän maalivahti Mösin noukkimaan kiekon maalistaan heti toisen erän alkuhetkillä, kun Andrei Kovalenkon laukoma kiekko löytää tiensä hänen selkänsä taakse. Kolmannen erän alussa sooloilee Pavel Bure Venäjän kolmannen maalin. Vajaa minuutti myöhemmin heilahtaa Valko-Venäjän maaliverkko neljännen kerran. Tällä kertaa asialla on Aleksei Marosov. Valko-Venäjäkin pystyy ottelussa maalintekoon kerran, mutta Sergei Erkovicin 4-1 kavennusmaali on Valko-Venäjän pojille laiha lohtu, sillä 1-4 tappio Venäjälle tiesi heille turnauksen päättymistä tähän. Kanadankaan ei tarvinnut puristaa itsestään viimeisiä hikipisaroita kukistaakseen Kazakstanin. Mitään murskanumeroita Kanada ei tulosta alulle latonut, 4-1 voitto tuli lähes puoliteholla pelaten. Kanadan ensimmäisen maalin tekee John Newendike jo puolentoista minuutin pelin jälkeen. 2-0 numerot Kanadalle rävähtävät taululle puoli minuuttia myöhemmin. Eric Lindros syöttää ja Paulson iskee kiekon maaliin. Kazakstanin kavennettua 2-1 iskee toisen erän lopulla Shanahan taululle Kanadan johtonumeroiksi 3-1. Loppunumerot 4-1 Kanadalle iskee Steve Eiserman. Päivän otteluiden perusteella muodostuivat välieräparit seuraaviksi. Tšekki kohtaa Kanadan ja Suomen vastustajana välierissä on Venäjä. Oliko yllätys, että USA tippui? No tavallaan, mutta jos kuuntelee pelaajien haastatteluita ja alkumatseja... Lentokentän linja-autosta astui väsyneen näköinen porukka. 30 tunnin lennot olivat tehneet tehtävänsä. Jani Soinisen kanssa samalla lennolla tulivat muutkin mäkihyppääjät sekä naisampumahiihtäjiä. Jania oli vastaanottamassa muun muassa kulttuuriministeri Claes Andersson. Erityisesti halusin onnitella sinua, Jani Soininen, kultaa normaalista, sanotaanko pienestä mäessä ja hopeaa isossa mäessä. Päävalmentaja Hannu Lepistö kiitteli vastaanotosta. Komea, mukava tällaiselta reissulta palata jälleen Suomeen. Kiitos. Lentokenttähumun pääkohde oli kuitenkin Jani Soininen, jota kiskottiin haastattelusta toiseen. Janin tyttöystävä Pauliina Kokkonen sai vieläkin vain haaveilla Janista. Tosi sekava olo, niin pitkään odotettu ja sitten hulluna riemuittu ja kaikkea. Että sain sen vaan tuosta noin, että kaiholla katselen tuonne, että niin, jos kohta sais sen. Tämä on niin kauan odotettu tässä, että niin, se on noin lähellä, mutta kuitenkin vielä tuolla kaukana. Lentokentällä katseet suunnattiin jo eteenpäin ja Jani kertoi, mikä on hänen seuraava kisansa. Varmaan viikkeissä lentoväen maailmankapikissa. Olympiakulta ja hopea tuli. Ovatko tavoitteesi nyt täytetty, eli säilyykö motivaatio vielä? No, kyllä varmaan motivaatio riittää. Että kyllä mä haluan nostaa tuossa maailmankapissa vähän ylöspäin. Ja... Lajipäällikkö Matti Pulli lopettaa nyt näiden kisojen jälkeen. Miten luulet, että se vaikuttaa toimintaan? No, Matti on hoitanut hyvin hommansa ja en mä tiedä, ikävä tulee. Teemu Selänne sanoi tänään tuon voitokkaan Ruotsi-pelin jälkeen, että hän lähtee purkamaan paineita tyttöystävän kanssa. Teetkö sinä samoin? Kunhan nyt kerkeisi tapaamaan, niin ehkä. Ja loppu hyvin, kaikki hyvin. No niin, sellaista oli olympiavoittajana hopeametallisti Jani Soinisen kotipalu. Suomalaisavaus, mutta siellä kanadalaispelaaja vastassa sitten hyvä avaus Peltoselta, Koivu, ja Koivu haastaa siinä Brongerin hyvin Bärille, ja Bärin kova laukaus, ensimmäinen suomalaispaikka vuorostaa nyt ajassa 3.15, Aki Bärri pääsee laukomaan se Koivun hyvästä ylös tuonnista, ja Roy Kanadan maalissa peittää hyvin tämän laukauksen. Patrick Roy, joka tällä kaudella on pelannut 46 ottelua Coloradossa, prosentilla 92,1. Ja tässä vuorostaan
Jamnerin hyvä laukaus ja siinä aivan avoin paikka, josta Newendike pystyy vielä ohjaamaan sivurautaan. Suomalaiskenttänä nyt Kurrin kenttä, laidolla 10 Tikkanen ja 40 Nieminen. Steve Eiserman aloittamassa. Ja Eisermanin laidoilla pelaavat 14 Brendan Shanahan ja 17 Rob Brind'Amour. Ja sitten on tulossa rangaistus kiinni pitämisestä ajassa 3.22. Ensimmäinen Kanadan rangaistus. Ja rangaistusaitio on Steve Eiserman. Joukkueen kokenutta kalustoa. Viime kevään Stanley Cup -voittaja. 32-vuotias pelaaja, josta odottiin myöskin joukkueen kapteenia. Ihan samalla tavalla kuin Gretzkistä odotettiin joukkueen kapteenia. 6 kertaa peräkkäin tämä pelaaja on pelannut yli 100 pisteen kauden, eli kaudet 87-93 Eiserman on takonut yli 100 pistettä, ja se on erittäin kova saavutus. Suomalaiskenttänä jatkaa sama kenttä, puolustuksessa pari Lumme Laukkanen. Suomen ylivoimapeli näkyy myöskin tässä olympiaturnauksessa. Lumpeille kiekko ja rauhallisesti viivalla Tikkaselle, ja varsin passiivinen nyt on ainakin vielä Kanadan neliö. Maalin eteen Korrille, ja Korri läväyttää komean maalin. Kyllä tuli nappi syöttö maalin takaa. 3.33 pelattu, ainoastaan 11 sekuntia ennättää kanadalaispelaaja olla rangaistusaitiossa, kun Kurri ruoska heilahtaa ensimmäistä kertaa tässä turnauksessa todella upeasti. Sieltä tulee namu palaa maalin takaa. Siellä on suomalaispelaajista Mika Nieminen. Ja hieno syöttö ja Kurrin tarkka laukaus. Ja Suomi siirtyy ylivoimalla 1-0 johtoon. Jari Kurri tekee turnauksessa ensimmäisen maalinsa. Kurrilla on lisäksi 4 syöttöpinna, joten Kurrin turnaus pinnamäärä nousee 5. Hieno avaus Suomelta tähän otteluun, ja myöskin Esa Tikkaselle siitä syöttöpiste. Tästä turnauksesta piti tulla Kanadan ja USA:n uusi revanssi maailmankapista. Laukkanen, sitä revanssia ei koskaan tullut. USA ei edes saa mitalia tästä turnauksesta. Törmänen, Bronger, Lind. Ja Bronger leipoo siellä kyllä törmästä aika voimakkaasti. Sitten Newendike sitoo Lindiä. Joe Newendike on Juhan seurakaveri Dallasista. Ja väkisin sieltä nyt sitten kaivetaan kiekko jälleen esiin. Siinä on nyt Helminen. Sitten rohkeasti Laukkanen katkaisemaan. Siitä tulee heti Kanadalle 2-1 tilanne. Jamuner pelaa loistavasti ja Sulander venyy maalillaan. Siinä pelattiin jälleen suomalaispuolustus nopeasti kyllä tilanteesta pois. Joe Newendike pääsee karkuun. Nopea suomalaisvastaisku päättyy siihen, että Lind jatkaa kiekon Kanadan alueelle. Foot! Pystyy jälleen keskialueelle Gretzky. Borg, eli ei Gretzkylle mitään sen kummempaa tullut. Siitä hän taitavasti ottaa kiekon kädellään mukaansa. Reki, Gretzky nopeasti tämä kaksikko pelaa. Borg viivalta ja kova veto tulee, menee vähän yli maalin. Ja nyt on Kanadalla pelissä kyllä otetta. Lehtinen pyrkii pelaamaan Peltoselle, mutta Reki koukkii hänet kiinni. Gretzky saa kippuunsa Koivun. Blake, ja kohta 10 minuuttia pelattu ottelun ensimmäistä erää. Ja Suomi siis tosiaan ilahduttavasti johdossa 1-0 komealla ylivoimamaalilla. Ja siinä näkyy varmasti tosi pettynyt mies Teemu Selänne. Nivusvaiva pitää hänet poissa tästä pelistä. Joka tapauksessa Teemu on tässä turnauksessa osoittanut olevansa maailmanluokan pelaaja. Ja vielä vajaa minuutti pitäisi kestää. Ja 16 minuuttia on kohta jo täynnä, ja viimeiset minuutit ovat olleet täyttä Kanadan pyöritystä. Siinä nyt Sulander pyrkii antamaan Lumpeille, mutta epäonnistuu. Nyt McInnisille pelataan vetopaikka. McInnis laukoo, ja siinä jälleen kiekkoa pelataan ehkä vähän liian pehmeästi. Onneksi siinä nyt sitten Kapanen malttaa vielä osua kiekkoon. Lummen maalin edessä olisi voinut reippaammin vielä siivota tilannetta. Ja Kanadan ylivoima pyörii. Reki, Lumme. Sitten Eiserman, joka tulee peliä pyörittämään. Nyt on viivalla sitten Bronger, hänen vetonsa, ja Kapanen on kyllä kieltämättä todella vahvasti heittäytynyt kiekon eteen nyt monta kertaa. Uhrannut itsensä siinä joukkueen eteen. McInnis, Bronger, ja siellä Ylönen pyörii. Nyt on maalin takana sitten vaikeuksissa. Kanadalaispelaaja Nummisen katko ei onnistu. Keskialueella hän pyrkii siinä kiekon vetämään Eiserman keskustaan, ja nyt siihen väliin pitäisi jonkun päästä. Siihen myöskin Ylönen pyrkii menemään. Suomi on täysin lukuinen. Tämäkin kestettiin. Koivu on jo kentällä ja hoitaa varmasti kiekon pois omalta alueelta. Vai hoitaako, ei sen ottaa Eiserman. Ei käy kiekko keskialueella edes Lindroos. Toivottavasti tästä ei tule nyt sitten paikkaa, kun sitä kiekkoa ei viety pois omalta alueelta. Ja loistavasti Sulander pelaa, mutta ei pelaa enää. Siinä tuli nyt Koivulle virhe. Brind'Amour tekee maalin.
Saku ei pistänyt kiekkoa pois omalta alueeltaan, vaan menettää sen Lindrosille ja ajassa 16.50 Kanada sitten vihdoin ja viimein tekee tämän armottoman mylläkän jälkeen tasoitusmaalin. Rod Brind'Amour, Philadelphian laituri, on maalin tekijänä. Siellä oli Sulanderilta jälleen paraati pelastuksia. Tästä näkyy vielä tämä kuvio, Lindros ja sitten Iserman, ja ensin hän pääsee vetämään ohi, ja sieltä tulee sitten suoraan avoin paikka, jonka vielä Suomi pystyy pelastamaan, mutta ei enää tätä. Näin 16.50 ajassa Kanada tasoittaa pelin 1-1. Ja tietysti pelitapahtumiin nähden, niin täytyy sanoa, että se oli kyllä enemmän kuin odotettavissa. Sen verran kauheata mylläkkää on Suomen päässä ollut. Ja nyt sitten jälleen tilanne, jossa Stevensille kiekko. Nyt pitäisi erään loppu saada pelattua ensinnäkin täydellä viisikolla ja saada pidettyä myöskin nyt oma pää puhtaana. Maalin eteen poikittaisi syöttö. Brind'Amour saa Lehtisen kimppuunsa ja sitten Koivu jälleen nopeasti pystyy Peltoselle. Ja Peltosta koukitaan Lehtinen, Koivu. Ja Koivu malttaa hienosti odottaa jälleen hienosti Lehtiselle. Ajai kun tulee ihana kuitti perään. Siinä Koivun virhe ensin omassa päässä, mutta kyllä tulee sellainen kuitti sieltä tältä Ankkalinnan ketjulta, että Ruakin katselee, että hups heijaa, mikä heilahti alakulmaan. 17.23 on pelattu ja se oli Lehtisen kuti, joka heilahti sinne alakulmaan. Loistavasti pelattu tilanne jälleen. Katsokaa kuinka Koivu näkee Lehtisen siinä. Ja tämän piiska heilahtaa, ei jätä mitään mahdollisuuksia. Siinä sekä Peltonen että Koivu saavat kyllä syöttöpisteen ilman muuta. Ville Peltonen toi komeasti kiekon sisään, jätti sen Lehtiselle ja sitten Koivu Lehtinen kaksikko hoitaa 17.23 ajassa Suomelle 2-1 johtomaalin. Ja Suomen ylivoima lähtee käyntiin. Puoli minuuttia jäljellä vielä. Siinä pelattiin nopeasti maalin eteen Peltoselle Niinimaa. Ja nyt ei saa kiekon menetyksiä viivalla tulla Niinimaa maalille. Vetää selvästi ohi Numminen vastaan Jamner. Maalin takana on Peltonen. Hänen kimppuunsa tulee Adam Hood. Ja sitten Kanada hoitaa tilanteen. Ja tässä erässä ei kyllä Suomi ylivoimamaalia tee. Mutta parasta on se, että ylivoimaa jää vielä ottelun toisen erän alkuunkin. Hiukan alle minuutti. Vielä viimeinen laukaisupaikka tulee, jos se tästä nyt lähtee. Sieltä se tulee. Ja sekunnit kuluvat, 19.57 ottelun ensimmäistä erää pelattu. 3.33 Suomi teki komean ylivoimamaalin. 1-0 maalintekijä Jari Kurri, syöttäjät Nieminen ja Tikkanen. 16.50 Kanada sai heti kun tuli heidän tavallaan kolmas ylivoimansa loppui, niin 1-1 tasoituksen maalintekijä oli Rod Brind'Amour, mutta vain siitä 33 sekuntia myöhemmin Suomi teki jälleen komean maalin. Jere Lehtinen maalintekijä, syöttäjä Saku Koivu. Peliä siis silloin pelattu 17.23 ja 2-1 johtoasemassa Suomi lähtee erätauolle ja 52 sekuntia Lindenin rangaistusta jäljellä. Ricky Gretzky-Rimaud, siinä siis Kanadan kenttä tällä hetkellä. Gretzky lähtee kyllä vaihtoon, McInnis avaa ja avaa Rekille ja siitä tulee jälleen suomalaisrangaistus kampituksesta. Vain 1.45 on ehditty pelata ja jälleen suomalaisrangaistus. Se on jo 4.2 Suomelle tässä. 21.45 kokonaispeliaikaa pelattu. Jari Kurri rangaistusaitio. Sieltä tulee Rekki laidasta. Ja nämä ovat oikeastaan niitä turhia jäähyjä, mitä Suomelle on jonkun verran tässä turnauksessa tullut. Ja kello kertoo, että rangaistusta kohta minuutti kulunut. Linde, Helminen ovat tulleet jo kentälle. Niinimaan hyvä katko. Siinä oli täydessä valmissa Flurry. McInnis odottaa, että kanalaiset tulevat jälleen. Hienosti Niinimaa taas katkaisemassa. Lind perään. Nyt pitäisi Sulanderin päästä väliin. Hän pääseekin. Ja Teppo Numminen hoitaa kyllä tämän tilanteen, mutta siellä on kanalaispelaaja rännissä. Siinä ei Suomi saanut kiekkoa pois ja sitten tulee komea maali. Brendan Shanahan maalin kulmalla ja taas tavallaan suomalaisesta tietyllä tavalla virheestä Teppo Nummiselle tarjoutuu siinä aika avoin paikka. Hoitaa kiekko pois keskialueelle. Hän ei siinä onnistunut, vaan Kanada hoitaa tämän rännipelin kuntoon niin kuin näkyy. Sieltä tulee katko ja sieltä tulee myöskin Frenskin namu palaa maalin eteen. Shanahan pääsee ohjaamaan ja nyt Sulander ei mahda mitään. Tilanne on tasan 2-2. Todella hieno syöttö Gretzkiltä, vaikka Shanahanin laukaus ei välttämättä nyt aivan onnistu, niin se yllättää kuitenkin Ari Sulanderin. Detroitin Brendan Shanahan, joka on urallaan kaksi kertaa tehnyt myöskin NHL, se oli 50 maalia, tekee nyt tasoitusmaalin ylivoimalla Kanadalle.
Jamner, tullut Kanadan alivoima pelaajaksi jäälle. Hän on siellä Suomen maalin takana. Niinimaa rohkeasti hän siellä pyörittää. Kahdella pelalla Kanada ottaa syvältä kiinni Numminen ja tällä kovalla karvauksella Kanada onnistuu hetkeksi. Sitten tulee kaksi ystävällä Lehtinen, Peltonen, Lehtinen ja siinä on jälleen Suomen paikka mennä johtoon. Toivu oli maalikulmalla täysin vapaana, vahinko ettei Sakulle saatu pelattua. Sitten yksi yhtä vastaan tilanne, Numminen on puolustuksessa ja kanadalaiset odottavat toista aaltoa. Ja rangaistus on tulossa. Siellä on nyt kiinni pitämistä tulossa rangaistus ja sinne mentiin kyllä maaliin saakka. Maalia ei tule missään tapauksessa. 5.55 ja suomalaisrangaistus jälleen. Chris Pronger kaivetaan sieltä maalista pois. Ja siellä nyt kanadalaispelaajat ovat varmasti kyselemässä myöskin rangaistuslaukausta. 2 sekuntia Eisermanin rangaistusta jäljellä. Ja tässä vielä tämä tilanne uudelleen. Jamner tuo kiekon sieltä ylös. Siinä on Chris Pronger ja Peltonen. Ja Pronger liukuu sinne maaliin. Ja uudelleen sama tilanne vielä. Ja kiekko liukuu niin kuin näkyy sinne myöskin sinne maaliin, mutta kyllä siinä Gary Fraser heti levitti kätensä ja sanoi, että ei maali. Ja katsotaan nyt mikä on tämä lopullinen tuomio sitten tämän torikokouksen jälkeen. Siinä tulee sekä Helmiselle että Peltoselle 2 minuuttiset. Eli Ville Peltoselle 2 minuuttia estämisestä, se nyt tuli äskeisestä tilanteesta, mutta mistä tulee Raimo Helmiselle 2 minuuttinen? Taululle on merkitty Helmisellekin 2 minuuttinen. Nyt olisi kyllä äärimmäisen mielenkiintoista nähdä Mr. Fraserilta se, että mitä tapahtui, mistä se oikein tulee. Suomalaisetkin ovat nyt aivan pyörryksissä, että mitähän tässä tapahtui. Helminen ei ollut edes kentällä siinä tilanteessa, kun tämä, ellei sitten tapahtunut jossain taustalla jotain muuta, aravirta näyttää siinä, että rangaistus aitioon. Ja näin siinä vaan käy, että Kanada pääsee hetken kuluttua pelaamaan 5-3 vastaan. Raimo Helminen siis rangaistusaitioon. 5. olympiakisoissaan pelaava suomalaishyökkäjä. Ja kyllä korkeasta mailasta näytetään Helmiselle 2 minuutin rangaistusta. Tässä on melkein kuin suomalainen poliitikko, että aivan äimän käkenä, mistä tämä oikein pölähti tämä rangaistus. Nyt on sitten turha sitä itkeä, nimittäin Kanada pääsee pelaamaan 5-3 vastaan juuri nyt, kun Eisermann on kentällä. Vahinko, että nämä tällä tavalla alkavat nämä hommat ratketa. Siellä on kiekko jo maalin edessä. Hyvin Sulander kestää, ai kun huolimaton purku jälleen suoraan Gretzkin lapaan. Ja sitten siellä on Borg viivalla yhdessä Eisermanin kanssa pyörittämässä Gretzki maalin eteen. Ja siellä hoitoa nyt sitten Flurry Sulanderia jälleen Eisermanille. Gretzki aivan pienenä on suomalaiskolmio. Jälleen Sulanderin paraati pelastus. Armotonta pommitusta tulee Eisermann jälleen. Ja rangaistuksia on vielä 1.5 minuuttia jäljellä. Eisermann ja Sulander torjuu. Ja nyt sitten sieltä maalin edestä äkkiä miehet pois. Siellä on Aki Väri suomalaispelaajista. Vieläkin olisi mukava kyllä nähdä, että mistä ihmeestä Helmisen rangaistus tuli. Tässä Ari Sulanderin loistavaa pelaamista. Ensin hän estää siinä Flurryin laukauksen. Sitten tulee saman tien uusi vetopaikka, joka tulee hetken kuluttua. Ja sieltä salaman nopeasti Sulanderin jalat toimivat, mutta selvähän tietysti se, että Suomi ei tällaista leikkiä kyllä kestä, kun näitä rangaistuksia on jatkuvasti. Tämä on jo kaiken kaikkiaan 6. 2 minuutin rangaistus Suomen joukkueelle. 1.19 näitä rangaistuksia vielä jäljellä. Tilanne 2-2. Kanada siis tasoitti ylivoimalla 22-47 ajassa. Nyt siellä on Shanahan, Winrose, siellä on Juvendijk, McInnes, Borg. Tällainen viisikko pelaamassa, suomalaisista aloittamassa. Juha Ylönen ja Teppo Numminen ja nyt sitten jollain ihmeen keinolla pitäisi Numminen saada kiekko pois sieltä. Ja Numminen taistelee voimakkaasti Juvendijkin kanssa, mutta ei saa kiekkoa minnekään. Ylönen ja kompuroi, mutta kiekko se menee kuin meneekin pois Suomen alueelta. Linroos jättää nopeasti sen McInnesille. McInnes tuo kiekon sisään.
ja sitten ristiin kulmaan. Sinne menee nopeasti Kapanen, liikkuvuutta tietysti siellä on hyvin. Numminen tulee jälleen katkaisemaan. Nyt kaksi suomalaispelaajaa siellä nurkassa nopeasti maalin eteen. Jälleen pelataan McKinnisille paikkaa. McKinnis uudelleen, koska hän lähtee laukaus. Nyt lähti kääntömaalin eteen. Jälleen Sulanderin paraati pelastus. Siellä maalin kulmalla pääsi aivan vapaasti New and Dyke pelaamaan. McKinnis. Ja suomalaiset pyrkivät nyt tekemään sen, minkä voivat. McKinnis maalikulmalle, jälleen Sulander torjuu. Ja kovaa taistelua siellä maalin edessä. Ylönen blokkaa siinä. Nieuwendijkin Borg pelaa sivuttain. Sulander jälleen torjuu. Alle puoli minuuttia. Ja Suomi taistelee ja kestää. Roa tulee vastaan sieltä. Nyt tyhjä maali! Oi, oi, sentään. Siinä Ylönen yritti aivan oikein, kun Roa oli puolessa kentässä, mutta huitaisi päin kanadalaispelaajaa. McKinnis, nyt on maalin edessä aivan vapaana pelaaja Lindroos. Ja hienosti peittää Numminen ja armottomasti taistelee Lehtinen. Kyllä Suomi ansaitsee 10 000 katsojan aplodit täällä. Käsittämätön jäähysuma, mikä äsken tuli. Suomi kesti sen, mutta nyt pitäisi kestää vielä. Suomi on täysilukuinen ja nopeasti Koivulle kiekko. Koivu ohittaa Borgin kuin heittämällä. Lehtinen maalin eteen. Ja sitten Iserman taklaa Koivua. Saman tien Kanadan vastahyökkäys. 8 minuuttia vähän päälle on pelattu Brimo. Nopeasti pystyy Brimolle. Mutta Brimo ei pääse tilanteeseen, vaan Sulander katkaisee hyvin. Adam Foot menettää kiekon siniviivalla ja nopeasti Foot pelaa sitten Brongerille. Siellä ovat Helminen, siellä on toisena karvana nyt Koivu. Suomi vaihtaa koko ajan. Nyt pitäisi varmasti Grönmanin Bärin katkaista. Hieno avaus pystyyn. Tikkanen jättää Peltoselle. Peltonen laukoo ja siinä sitten Rua torjuu jälleen eteensä. Bäri pääsee kiekkoon, mutta menettää sen saman tien. Numminen Bärin puolustuksessa. Zamner tuo kiekon, ohittaa Nummisen. Syöttö maalin eteen, Nieuwendijk ja hienosti Suomi kestää jälleen. Siinä on maalin kulmalla tällä kertaa Tikkanen sitten pelastamassa yhdessä Sulanderin kanssa. Kyllä on armottomia tilanteita ollut. Ari Sulander on ollut Suomen sankari tässä toisessa erässä. Penavaus Kapaselle. Kapanen pystyy Rintaselle. Ylönen mukana. Rintanen. Ylönen! Ja siinä on vapaa paikka Suomella nyt mennä vaikka johtoon tässä ottelussa, mutta Patrick Roa kestää. Kahden viivan syöttö aivan selvästi, mutta Recki nappaa kiekon ja saa sen sitten vielä uudelleen itselleen. Toivottavasti ei tule maalia. Ja sitten Recki kääntää maalin eteen. Sulander kestää ja torjuu. Ja sitten jälleen peli poikki ja käsi on pystyssä Gary Fraserilta. Olipa kova tilanne. 19.44 pelattu ottelun toista erää. Ja siitä on tulossa kanadalaisen rangaistus kampituksesta. Siinä näkyy Purrin ottaminen. Kanadan kolmas rangaistusottelun toisessa erässä. Ja hieno suomalaistilanne ennen sitä. Adam Foot rangaistusaitioon. Ja tässä Suomen tilanne. Se oli tosi hienosti rakennettu. Siitä lähtee Lumpeen hyvä avaus. Kapanen nopeasti pystyy Rintaselle. Rintanen taitavasti Ylöselle. Ylönen ja siinä on Ruan torjunta. Siinä oli todella lähellä Suomen 3-2 johtomaali. Ja jälleen ollaan samassa tilanteessa. Mikäli Suomi ei pysty tekemään 16 sekunnissa maalia, niin kolmas erä päästään aloittamaan ylivoimapelillä. Kurrinketju aloittaa Suomen ylivoiman. Ja taas Trevor Linden kanadalaisaloitteena. Hän on heidän ykkösalivoimapelänsä yhdessä Jamnerin kanssa, jonka numero on 7. Viimeiset sekunnit erästä liikkeellä. Sulander varmasti jälleen puuttuu tilanteeseen, jotta siitä ei Kanada saa paikkaa. Desjardinsin laukaus, siihen päättyy ottelun toinen erä. 2-2 jännittävistä lukemista lähdetään pronssiottelussa ottelun kolmanteen erään. Raimo Helminen, miksi sinä joudut jäähylle? No, kai se siitä johtuu Niinimaalla, niin korkeamaalla meillä on nelonen perässä. Että se oli vaan väärä mies. Suomi aloittaa. Peltonen, Koivu, Lehtinen, Numminen, Niinimaa yhdistämällä. Nyt pitäisi ainakin ylivoimapeli saada toimimaan, että saataisiin edes laukaisupaikkoja ja yrityksiä yllättää Ruaa. Niinimaa pelaa hyvin siinä kanalaispelaajan Jamnerin. Tämä nappaa Niinimaan mailastakin. Nyt on kolme pelaajaa tavallaan ainoastaan siellä mukana, kun Peltonen tuo kiekon sinne väkisin. Ja laukoo maalin! Helposti menee Ruaan ohi, mutta mitä väliä sillä on? Ville Peltonen yllättää ajassa 47. Patrick Ruaan kolmannen kerran tässä ottelussa ja kyllä tuli makeaan paikkaan heti maali. Siinä Jamner jäi pitämään sinne Niinimaan mailasta kiinni. Näin Suomi pääsi tulemaan voimakkaaseen ylivoimahyökkäykseen. Siinä hienosti Lehtinen blokkaa oman miehensä. Peltonen vaikeastakin asemasta ja kyllä täytyy sanoa, että kyllä Ruaa tänään. Nyt on vähän sellaista imuroinnin makua kyllä kieltämättä Kanadan maalissa.
Tälläkin kertaa kiekko menee kovin helposti hänen selkänsä taakse etukulmasta. Mutta suomalaisille se kelpaa. Ylivoimamaali Ville Peltonen maalintekijänä. Ja Suomi johtaa pronssiottelua 3-2. Lind. Törmänen. Pelaa Lindille. Lind takaisin Törmäselle. Tällä tavalla saadaan hyvin peliaikaa kulutettua. Lind. Häntä koukkii McInnis. Lind yrittää maalin eteen, mutta nyt ei auta mikään. Sitten voimakkaasti katkaisemaan Timonen. Timonen karvaa kiekon hyvin itselleen. Ja siitä vain pienestä kulmasta Timonen yrittää ratkaisua. Uusi paikka tulee Lindille. Tällä kertaa Ruoha pystyy torjumaan vielä kerran. Ja oi kun on lähellä, ettei tule maalia. Ja vielä on mahdollisuus yrittää Timonen jälleen kiekkoi. Siellä ohjaamassa Saku Koivu. Ja McInnis vetää poikittaisella selkään sen kuin kerkiää. 7.59 pelattu ottelun kolmatta erää ja Suomella loistopaikka tehdä neljäs maali. Siinä Kimmo Timoselta hieno katko ja siinä oli monta hyvää paikkaa. Tässä Timosen hieno toiminta omalla hyökkäys siniviivalla. Hän tuo väkisin kiekon sinne maalille, pääsee yrittämään pariinkin kertaan. Sitten on vuorostaan Lindin paikka ja kiekko tuodaan väkisin sinne maalin eteen uudelleen. Ja siitä tulee taas laukaus ja näin lähellä se kiekko pomppii. Ja sitten on Koivu. Ja Koivua tosiaan maalin kulmalla McInnis joutui rajusti taas taklaamaan tämän tilanteen jälkeen. Tässä näette juuri aivan suoraan poikittaisella niskaan. Yli puolet on pelattu ottelun kolmattakin erää jo ja Suomi taistelee nyt leijonan lailla. Kanada painaa päälle. Koko ajan nyt se pistää näitä parhaita miehiä jälleen. Jälleen Lindroos on kentällä. Suomi vaihtaa kunnossa, kun Stevens pääsee nostamaan Kanadan hyökkäyksen. Linden vastaan Barry. Maalin kulmalla jälleen Lindroos. Maalille ja Sulander torjuu loistavasti kaksi kertaa ja Suomen vastahyökkäys 3-2 vastaan. Lindroos on nyt puolustajana. Koivu, mitä tekee? Poikittais syöttö, tavoitellen Peltosta. Linden pääsee väliin, Primo vastahyökkäyksessä Kanada vaihtaa. Siinä on selvä paitsio, ei vihelletty. Ja niin tulee Kanadalle paikka maalin eteen. Hukkaako siinä Suomi jälleen kiekon? Lumme vastaan Nieuwendijk. Primo maalin eteen, jälleen väri katkaisemassa. Ja sitten koukkua tulee, mutta Saku hoitaa nyt tilanteen. Ja onneksi kiekot menevät koko ajan kohti Ruoata. Nieuwendijk Ylönen aloituksessa. Tapanen kiekkoon. Ja hetken kuluttua, eli juuri nyt enää 5 minuuttia aikaa jäljellä, mutta se on tietysti paljon, se on paljon varsinkin Kanadaa vastaan, joka on tätä peliä hallinnut. Ari Sulanderin johdolla Suomi on pelannut loistavan pelin ja taisteluottelun. Eilisen jälkeen tuntui mahdottomalta uskoa, että miehet vielä löytävät itsensä ja jaksavat taistella, mutta toisin on käynyt. Jälleen leijonat ovat osoittaneet leijona merkkejä. Sitten tulee tilanne, jossa Rintanen pääsee haastamaan yksi yhtä vastaan tilanteessa. Kanadalaispuolustajan ja Rua joutuu koppaamaan kiekon kiinni. Rintaselta hyvä suoritus ja ennen kaikkea siksi hyvä suoritus, että Rua ei päässyt avaamaan peliä. Suomi on ryhmittynyt sinne. Primolle avaus. Hänet liimaa sinne Niinimaa varmasti. Ja nyt ei kiekon menetyksiä saa tulla. Mark Recki ja Numminen menettää kiekon Gretzky maalin eteen. Ja sitten tulee paikka Borkille. Bork harhauttaa. Kaksi suomalaispelaajaa. Sulander jälleen torjuu. Paikka ei kyllä tiedä missä kiekko on. Mutta se pomppaa kuitenkin yli. Sulander näyttää aloitusta keskialueen puolelle. Sieltä pääsi Bork vetämään. Hän harhautti ensin kaksi suomalaispelaajaa. Siinä Teppo Numminen ei saa millään pidettyä Rekkiä kurissa. Sieltä tulee Borkin paikka. Näette, suomalaiset uhrautuvasti heittäytyvät siihen eteen. Ja Sulander jälleen etukulmassa varmana torjumassa. Suomi on pelannut uskomattoman hienoa peliä. Aiserman lyö kiekon Suomen alueelle. Joko Ruoha lähtee pois? Ei lähde vielä. Nyt lähtee! Ja sitten Kanada maali tyhjänä! Joko tulee siitä ratkaisu? Ja sieltä tulee suomalaispelaaja kaadetaan. Fraser levittää käteensä sinoin Peltonen menossa karkuun. Aivan selvä paikka, mutta Wronganilla on kiekko. Kanada maali on tyhjänä. Siitä Koivu katkaisemaan. Ja kiekko päätyyn! Puoli minuuttia vähän päälle on jäljellä Wronger kiekossa ja Suomi taistelee. Peltonen karvaa siellä maalin takana. Erik Lindroos, hänkö ratkaisee sitten homman. Jälleen suomalaiskätkö, mutta ohi tulee Saku veto. Saku uudelleen ja sekunnit kuluvat ja Suomi taistelee. Valtaisa pronssiottelu tämä on ollut. Ottaako Suomi historiansa toisen pronssin peräkkäin? Lillehammerissa tuli pronssi ja Primo laukoo. Sulander torjuu, älkää sulkeko kiekko omalle alueelle. Väri katkaisee ja sitten jälleen suomalaissumppu siellä. Kanadalaiset taistelevat, sekunnit kuluvat, ei taide riittää. 5 sekuntia puolesta kentästä melkein päähän osuu Sulanderia. Ja sitten peli poikki. 2 sekuntia jää jälleen peliaikaa jäljelle. Gary Fraser katkaisee, kun kiekko osuu siellä Sulanderin päähän. Ja siinä näkyy Jarmo Myllys, Teemu Selänne. Ja sitten Suomella on tietysti aikalisän paikka vielä. Kertakaikkisen hieno ottelu Suomelta. Suomi johtaa 3-2 ja käykö tässä turnauksessa niin,
että nämä paljon kohutut, mainostetut miljoona miehet lähtevät täältä kotiin pelkästään Nagano-paitoja mukanaan. USA lähti jo, lähteekö myös Kanada? Ja nyt jälleen sekunti nipsaistiin pois, aikaa 19.57 näyttää kello. Gretzky, Brimon, Juvendijk, saako Kanada siitä laukauksen aikaa? Me eteenpäin aloitetaan, eikä mitään toivoa! Suomi vie pronssimitalin! Suomi vie pronssimitalin! Kaataa Kanadan 3-2 pronssiottelussa! Ja näin on tapahtunut jotain sellaista, mitä jääkiekkoilu kaipaa! Tätä kansainvälinen jääkiekkoilu tarvitsee! USA on kotimatkalla, Kanada jää neljänneksi tässä turnauksessa ja Suomen sankarit ovat siellä samassa nipussa. Ylivoimalla 3-33-1-0, Jari Kurri, syöttäjät Nieminen ja Tikkanen. 1-1-16-50 ja maalin tekijänä Rod Brind'Amour. 17-23. 2-1, Jere Lehtinen, syöttäjä Saku Koivu. 22-47, 2-2, maalintekijä Brendan Shanahan. Ja 40-17 ylivoimalla. Tämän ottelun ratkaisu, Ville Peltonen yllättää Patrick Ruan. 3-2 Suomelle voitto ja Suomen valmennusjohto. Ennen kaikkea Aravirta, Nokelainen kaksikko heti ensimmäisellä kaudellaan ottaa todella arvokkaan mitalin ja Suomen pronssimitalijuhlat ovat valmiit alkamaan. Suomalaisen jääkiekkoilun tekijät, Hannu Aravirta, onneksi olkoon ihan valtavan paljon. No kiitos ja onnittelut maistuu kyllä tosi hyvälle. Et kyllä me aika syvällä uitiin tietysti eilen illalla. Mitkä tuolla kentällä olivat joukkueen fiilikset, kun kävit katselemassa poikia siellä? No kyllä siellä niinku purkautui niinku tulivuori, että kyllä me niinku valtavassa ahdistuksessa pelattiin ja lähdettiin liikkeelle ja vielä tämä Teemun tosi yllättävä niin kun vamman ilmeneminen jäällä, että hän ei tuntenut sitä oikeastaan ollenkaan jään ulkopuolella ja alkuveryttelyssä kävi heti selväksi, että todellakin tällainen vaihtoehtokin on vielä mahdollinen ja se oli tosi kova pala joukkueelle, mutta upea joukkue. Saku Koivu, joukkueen kapteeni, vuoden 1995 MM-kisojen paras hyökkääjä ja tässä turnauksessa ehdottomasti yksi parhaita pelaajia. Rehellisesti voi sanoa, että parempi kuin paljon mainostetut Kanadan ja USA:n tähtipelaajat. Teemu Selänne, tämän turnauksen ehkä paras hyökkääjä yhdessä Pavel Buren ja Saku Koivun kanssa. Suomen joukkue kokonaisuudessaan, te tunnette miehet, Esa Tikkanen. Ensimmäinen mitali. Mika Nieminen antoi tärkeän syötön Suomen avausmaaliin tänään. Jukka Tammi. Tammi pistää kaappiinsa jo kolmannen olympiamitalin. Jere Lehtinen livahti siinä. Sitten Kimmo Timonen, ensimmäinen mitali. Sami Kapanen. Janne Laukkanen siinä välissä, Kimmo Rintanen, tämän päivän ehdoton sankari, Ari Sulander, Janne Niinimaa, nuori puolustaja, Antti Törmänen, Tuomas Grönman, Ville Peltonen, hänen oikealla puolellaan upean turnauksen pelannut nuori 20-vuotias Aki Päri. Raimo Helminen, viidennet olympiakisat. Ja Raipellekin kolmas olympiamitali, Jyrki Lumme. Juha Ylönen. Juha Lintty. Jarmo Myllys, hieno Suomen joukkue.
Suomen joukkueessa raivokkaat aplodit Big Hat Areenalla. Kiitos Suomen joukkue! Ville, paljon onnea tästä pronssimitalista. Osoitteko tämä jälleen kerran, että olet todellinen suurkisojen ratkaisumies? En tiedä, pelaa joka pelin täysillä ja siinä se varmaan tulee, että ei turhii hermoille. Ja on hieno tehdä maali tuossa viimeisessä erässä ja loistava peli taas kerran vittu koko joukkueelta tämmöiseen paikkaan. Niin tämä pronssimitalikin on mahtava mitali. Kaulassa todella roikkuu komea pronssimitali. Kuvailepa nyt tunteitasi vielä, miltä se tuntuu olla olympiapronssimitalisti? No ei niitä voi sanoa kuvata, kun miettii ketä me tässä äskenkin voitettiin ja ketä me ollaan voitettu tässä turnauksessa ja muita joukkueita on meidän takana. Ja ei se yhtään haittaa, enää ei haittaa, vaikka eilen tuli tietysti vähän kalvaa, mutta tää on hieno homma tää. Ja nyt juhlimaan, onneksi olkoon! Kiitos. Onneksi olkoon, Saku! Kiitoksia. Nyt saa kysyä, miltä se tuntuu? Kyllä se tuntuu tosi mahtavalta. Eilen kuitenkin mieli oli maassa tappion jälkeen ja pystyttiin nousemaan etenkin Kanadaan vastaan, saatiin voitto, niin kaitetaan up-fiilikset. Etenkin kun mainitsit Kanadaan, niin onko se vielä huikeampi tunne tosiaan, kun se tuli Kanadaan vastaan nyt tämä voitto täällä? No kyllä se on aika epätavallista, että Suomi pystyy tällä tasolla Kanadan voittamaan ja varsinkin olympialaisten mitaliottelussa, niin ei voi tuntea oikein kuvailla. Mitäs Suomen joukkue aikoo nyt juhlia? No varmasti mennään joukkueen kanssa syömään ja pidetään vähän hauskaa. Tietysti lähtö on huomenna tai viimeistään maanantaina kaiken taas sitten kotioloihin ja pitää palata taas arkeen. Mutta nyt on juhlapaikka, Saku. Onneksi olkoon! Onneksi olkoon, Jari. Hyvä pappa! Mene ääni jotain. Joo! Kyllä se illalla löytyy. Hyvä pappa, Hannes sanoi hyvä pappa, onko se näin? Tullut vähän hyvä dynamo nyt tässä pari viikon aikana, mutta kyllä tää uskomaton fiilis. Tietenkin eilinen peli oli karvas tappio, mutta aika täytyy kunnioittaa, jätkät teki hienon comebackin ja katsottiin joukkueena niin saamari hyvin. Mitä suurimmalla todennäköisyydellä tämä on sinun viimeinen arvokisamitali Suomen joukkueessa? Aika komea päätös. Oli hieno. Kyllä tää valitettavasti sen täytyy sanoa, että toivottavasti oli, koska täytyy toivoa, että joukkueena mennään pitkälle playoffissa, mutta tänne tultiin hakemaan mitalia, tää oli hieno fiilis ja ihan sanottomaksi menee. Johanne Tamminen, tervetuloa studioon. Kiitos. Aivan niin loistavaa. Joo, kerta kaikkiaan mahtava päivä ja mahtava päivä meidän jääkiekolle. Tätä vaan lisää. Kuinka korkealla itse arvostat tätä suomalaisessa jääkiekkohistoriassa? No näitä on huippusuorituksia musta tullut ihan kiitettävällä tahdilla. Jos pelilliset arvot pannaan vastustajat kaikki tämmöiset, niin musta kyllä tämä päivä on niin kuin oma luokkansa. Tämän Kanadan lyöminen silloin, kun pelataan olympiamitalista. Ja sitten sanotaan toi Ruotsin voitto siihen huippu-Venäjän peli perään, niin kyllä mä ainakin katson niin kun per vastustajat ja per hetki, niin kyllä tämä on kovin suoritus. Kumpi tänään ratkaisi, taktinen peli vai kova taistelu? No musta niin kuin aika monta osatekijää ratkaisi. Ensimmäinen iso juttu on ollut se, että tämä on ollut loistava suoritus meidän koko johtoryhmältä, että tämä joukkue on ollut niin kuin sanotaan tässä psyykkisessä tilassa, kun peli alkoi. Ja sitten vielä tämä sanotaan Teemu nollaus on pystytty vielä tekemään. Se kertoo siitä niin kuin
työstä, joka siinä on tehty näiden kahden pelin välillä ja myöskin siitä valtavasta kokemuksesta, joka tässä joukkueessa on, että tuota, se suoritustaso silti säilyy. Sitä mä pidän, niin kuin, se on erittäin kova asia. Ja sitten taas sanotaanko tylyllä tavalla kertoo, mitä maalivahtipeli jääkiekossa silloin, kun taitotaso on lähellä toisiaan, niin mikä sen merkitys on, että tuota, kyllä tämän tuota, supersuorituksen takana on myöskin herra Ari Sulander. Katsotaan Ari Sulanderin loistavia suorituksia tuossa 5-3 vastaan tilanteessa, kun tuli tämmöinen alivoimakohta. Tässä Kanada osaa pelata näitä erikoistilanteita ja tuota, me pelataan tuommoista hyvin pientä kolmiota tässä. Kokeneet pelaajat Kurri, Tikkanen pelaavat mailla ulkona ja hyvä valinta tähän on myöskin Aki Berg tuohon maalin edustan putsaajaan. Hän on sen verran tyly pelaaja, että siellä ei kanadalainen kauaa viihdy. Ja Kanada vähän ylisyöttää tuolla ja sitten tulee kuitenkin periaatteessa selkeitä vetoja, jotka Sulander sitten loistavasti hoitaa. Ja tässäkin nämä esimerkiksi tilanteet, niin siinä on suomalaisten loistavaa taistelua nimenomaan. Taistelu ja tuossa tilanteessa nyt ei pelkkä taistelu riitä, vaan siinä täytyy olla järki päässä. Kurri ja Tikkanen pelaa erittäin hyvin mailla tulkona, pysyvät koko ajan tuolla pelin sisäpuolella ja näin ollen sanotaanko parhaita tekopaikoita Kanada ei pääse. Laukaukset tulee kuitenkin pikkasen tuolta pahimman maalintekosektorin ulkopuolelta ja ne sitten Sulander koppaa ja mikä on tärkeää, hän pitää nämä sitä viimeisen kiekon tässä, että siitä ei tule niin sanottua palukiekkoa, kun se on selvää, että Kanadalla on tuommoinen oikeastaan 3-1 tilanne maalin edessä mahdollisen irtokiekon tullessa sinne, koska ei Kurri ja Tikkanen millään enää ehdi suoraan maalin eteen. Berg on siinä oikeastaan ainoa ja kun Sulander pitää kiekon, niin se tarkoittaa sitä, että tuota maali ei synny. Toinen näistä jäähystä jäi aika lailla kysymysmerkiksi. Mitä mieltä olet tuomarin linjasta? No joo, tämä on yksityiskohta. Mä katson tuomarin linjaa tässä turnauksessa ja kaiken kaikkiaan. Ja musta on ollut aika yllättävää, että tuota, mä tiedän mitä nämä ihmiset sitten oikein odottaa, jos ne kuvitteli, että ammattilaistuomarit, että se on, tulee kuin mies jostain kuusta. Ei, mä annan näille NHL-tuomarille tunnustuksen. He kuitenkin niin kuin nämä oleelliset asiat, peli pysyy kontrollissa, pienet yksityiskohdat voi heittää, se on selvä, lähtee vääriä miehiä myöskin jäähyaitioon, koska he ei tunne pelaajia, jos siellä sattuu olemaan numero 44 tai 14, kun äkkiä vilkastaa sinne, saattaa, niin kuin tässäkin tapauksessa menee Helminen eikä mene Niinimaa. Niin tuota, näitähän tapahtuu, mutta se tapa, jolla he kontrolloivat tämän tilanteen, se pokeri, joka heillä on, pelit jatkuu, ja tästä esimerkiksi tämä tyyppi, Bronzerin maali, jossa hän vei sinne sekä kiekon maalivahdin, tämmöisestä ensin uossataan selkeästi kaikille, ei ollut maali. Ja sen jälkeen, jos sitten siitä lähtee jäähylle mies tai kaksi, ne on kuitenkin pienimpiä yksityiskohtia. Se iso asia tehdään heti selväksi. Ja samaten siis koko turnaus, ei tappelua, kaikkea tämmöistä. Kyllä täällä myöskin tällä tuomareilla ja tietysti myöskin joukkueiden korkealla tasolla on ollut oma merkityksensä. Mutta tämä on ollut kontrollissa tämä homma ja yksityiskohdista voidaan aina keskustella. Jääkiekko on niin nopea komplisoitu peli, on vaikea tuomita. Jotta ehkä jäänyt viheltämättä kuitenkin ainakin useat ammattilaiset ovat näin sanoneet. Se on selvä. Mitä ei, niin. Näinhän se aina on, koska jääkiekko on pieniä, tuhansia pieniä tilanteita täynnä ja tuota, se on äärimmäisen vaikea tehtävä. Ja silloin minusta jokainen ammattimies vaan ottaa ne oleelliset isot asiat pois, kaikki selvät asiat pois ja pienistä detaileista voidaan sitten aina keskustella. Maalit ratkaisee, ne on tärkeitä tilanteita, ne pitää hoitaa, maalit näyttää selkeästi, hylätä myöskin selkeästi ja niin poispäin. Katsotaan näitä Suomen maalia, ensimmäinen ja toinen maali. Ratkaisevia maaleja. Molemmat. Tässä tulee erittäin hieno ylivoimamaali. Ensin Lumme sivuliike, Tikkanen pitkä käyttö tuonne Niemiselle. Nieminen näkee Jari Kurrin ja tässä on tämä kuuluisa Kurri one-timer yhdellä kosketuksella kiekko maaliin. Kolme erittäin hyvää liikettä. Ensin Lumme sivuliike, Tikkanen hyvä pitkä syöttö, Nieminen herkkä tuommoinen lättysyöttö ja sitten tämä Jarin kuuluisa one-timer, joka on yli 600 kertaa heilahtanut tuolla NHL-jäilläkin, niin tuota, tuossa oli syy, miksi herra niitä maaleja tekee. Ja tässä tulee sitten tämä Jere Lehtisen 2-1. No tässä tulee tämmöistä suomalaista hyvää peruspelaamista, eli missä me ollaan hyviä, ollaan tässä kiekollisessa pelissä. Tämä on tämmöinen legendaarinen tupuhupu-lupukuvio, jossa kiekkomiehet vaihtavat nopeasti paikkaa. Ja sitten Koivu syvässä rauhoittaa tilanteen, vetää puolustajan vipua, antaa ryhtisyötön tuohon Lehtiselle ja nyt Lehtisen tämmöinen vantaimori yhden kosketuksen veto ja tuota aivan nappiveto tuonne oikean tolpan juureen ja Patrick Ruo on pikkasen myöhässä, on vielä siinä Koivun aiheuttamassa sivuliikkeessä ja silloin he lähtee. Teemu Selänne on loistava pelaaja, mutta
se taas toisaalta saattoi sekoittaa myös Kanadan peliä hänen jäämisensä pois. Mitä olet mieltä tästä? No joo, siinä täytyy aina muistaa se, että tämä on joukkuepeli ja aina sen taustalla on se joukkuesuoritus ja sitten nämä sanotaan, kun superstarit tuovat siihen viimeisen mausteen, mahdollisesti tekevät jonkun ratkaisevan maalin, huippumaalivahti ottaa ratkaisevan kopin, mutta se perusasia on aina joukkue. Ja näin ollen niin musta tuntuu se, että tämä joukkue osoitti voimansa ja otti siitä voimavaran. Kaikki nousivat vielä yhden pykälän Teemun poissaolossa, joka kiistatta on tämän kisojen paras hyökkäjä. Siitä minusta ei kannata keskustella. Ei varmasti, että hän on osoittanut se noissa aikaisemmissa ottelussa. Niin katsotaan sitten tämä 3-2 maali. Yksi herra on myös Suomen joukkueessa, joka on useasti aikaisemminkin pystynyt ratkaisemaan. Joo, se pitää ihan paikkansa. Että on olemassa erilaisia pelaajia, erilaisia urheilijoita. Ja Ville Peltosen on ilmiömäinen kyky olla terävänä oikeassa paikassa. Kaikki muistaa tämän Tukholman 3 maalia ja sitten tulee tämä historiallinen maali Ville sivuliikkeeseen tuosta ja semmoinen yllättävä veto. Jere Lehtinen vähän siinä vielä matkalla skriinaa ja Ruoha ei ole oikein keskittyneessä tilassa. Täytyy muistaa taas pelin psykologinen hetki. Tämä on kolmannen erän ensimmäinen vaihto ja toinen iso asia on se, että Peltonen on sivuliikkeessä ja uskaltaa ampua. Eli että se maali ei voi syntyä. Nyt hän uskalsi ampua ja sai loistavan palkin. Juhani Tamminen, kiitoksia käynnistä. Aivan loistavaa jääkiekkoa suomalaisilta ollaan nähty näissä kisoissa ja huomenna tietysti nähdään finaalissa sitten lisää. Se on varma. Ja nyt menemme katsomaan sitten, minkälaista oli juhlinta Suomen joukkueen pukukopissa heti ottelun ja mitalien jakojen jälkeen. Tässä on sitten jokaiselle tämä mitaliboksi, jos joku haluaa laittaa tämän mitaliboksi. Siellä on, jokainen saa yhden, ei kahta. Laita rinta esiin, rinta esiin! Yeah! Oliko tämä se, millä sä teitte voittomaalia? Ei, jos kaikki vetää tää, saa kuoksia tähän. Suomen maajoukkue nousee katkera tappion jälkeen ja ottaa mahtava voitto 3-2 Kanadan. Yksi ehkä maailman suurimmista jääkiekkovaltioista voittaa pronssia. Kyllä se on. Nyt me ollaan ansaittu se, mitä me ollaan kaikki kansalaiset odottanut ja me otettiin se mitalle, minkä me luvattiin, mutta meillä oli paikka kultaa ja hopeeteen, mutta kyllä tähän pronssikin ollaan tyytyväisiä, että kaikki 23 pelaajaa ja työt, mitä me ollaan tehty tän eteen, että syyskuusta lähtien sovittiin, että me tuodaan mitali täällä ja näin me tehtiin. Tossa se on, molemmin puolin. Juha, onneksi olkoon. Mitäs luulet, että isä Arvi miettii nyt, koska Arvi ahkerasti seuraa sekunnetta urasi? No, nukkuu varmaan vielä, en tiedä. Ei mitään, kiva, että tuli tämmönen päätös, että nyt hetkeksi ainakin unohtui se eilinen pettymys, mikä oli Venäjä vastaan kyllä tosi suuri, että siinä oli edelleen niin kuin ollaan sitä mieltä, että siinä oli mahkut kyllä kääntää se homma kotiaan ja mutta tää on peliä ja nyt tää pronssi on hieno homma, että saatiin Kanada kaadettu ja nyt niillä on mitään sanottavaa, kun lähdetään tonne takas meren taakse, että on ja pysyy ja tässä vaiheessa kotiin terveys. Kiitos. Kivitti ekana. Älkä oli eksiä! Sanotaan, että me tehtiin aika hieno suoritus koko joukkoina. Eka erä oli vähän vaikeeta, mutta sanotaan, että kaksi seuraavaa erää, kun me taisteltiin viimeiseen senttiin saakka, että me saadaan voittoa. Ja uskottiin myös siihen. Miten paha paikka se oli sinulle lähteä nimenomaan maalivahdiksi tähän otteluun? Sanoin, että kyllä mä luottavasti lähdin. Sanoin, että mulla oli yksi peli alla kuitenkin ja se oli tärkeä peli mulle. Että sai pelaa yhden pelin alkusarjassa ja kyllä ei siinä mitään muuta. Sanoin, että eka erä kun pääsi hyvin peliin mukaan ja sain hyvän fiiliksen päälle, niin toka erä oli paljon helpompi. Pystyi rauhallisemmin pelaamaan siellä. Että kyllä se eka erä oli semmoista, että mentiin vähän joka puolelle ja hirveä yritys päällä. Että kyllä se toka erä sai rauhoitettu sitä peliä. Kun hymy ja onnen kyynelet olivat herkässä monilla muillakin kuin suomalaisilla. Timo Huovinen seurasi jälkitunnelmia Naganon illassa.
Finland team. One question for Finnish TV. What do you think about Team Finland? Well, I would like to congratulate them. They obviously pulled together extremely hard as a team today. They played great as a team throughout the tournament, and they had a difficult responsibility today to come back after a hard-fought defeat against the Russians last night. To play today without some big-name people and Milis and without Teemu, and hey, our hats are off to them. They did a great job, very deserving of their bronze medal, and I'm sure they're very proud of their performance. Thank you. Kurre, hur känns det nu? Ja, jag är överlycklig, för jag känner ju alla ledare och spelare och har jobbat ihop med dem så många år. Och det här var ju underbart. Vi har ju misslyckats nu lite grann i Helsingfors VM och även i Wien och World Cup, tycker jag. Femte plats, men det är så lite som avgör, och nu var finska laget oerhört disciplinerat idag. Ja, Somi. If Finland won today, what does it mean to you that Finland won? Very happy. Only one word. I'm very happy. Why you are supporting Finland? Why do you have a Teemu Selänne playing shirt on? Oh, I bought this one. Yeah. Why are you supporting Finland? Oh, because Teemu Selänne is same place in my. My same place with God in my heart. Teemu! Arigato! Ja näin, herrasmies Teemu Selänne. Päivän päätteeksi leijonamiehistö julisti pronssimitalejaan illallisilla. Mennään mukaan tapahtumaan. Ja 3 kertaa eläköön suomalaisille jääkiekolle ja olympiaurheilulle. 1, 2, 3. Kiitos. Hyvä Suomi. Hyvä Suomi. Viimeinen ura ja viimeinen peli Suomi-paidassa. Mä oon vaan tikin vieressä istunut, että pitää olla varovainen. Eli mä oon ylpeä, kun mä tiedän, että ei ollut helppo eilen, mutta me noustiin aamulla. Me uskottiin, että me pystytään voittamaan. Me pelattiin hemmetin hyvin.
voitti aika kova joukkue, ne nielee ja voitettiin. Kiitti kunnitta. Eilen oli todella suuri pettymysten päivä, ettei pystytty voittaa Venäjää, vaikka oli ihan hyvät mahdollisuudet. Ja sitten vielä kovin pettymys se, että alkulämmöntin jälkeen totesi, että en pysty pelaamaan. Ja mieli oli aika maassa, mutta onneksi 22 muulla kaverilla oli mieli korkealla ja usko siihen, että me voidaan Kanada voittaa ja pronssi tulla. Että mahtava fiilis, että antaa tosiaan kaikki kunnia ja kiitos noille pelikavereille, että teki uskomattoman duunin tänään. Ja täytyy sanoa, että on ylpeä olla suomalainen ja kuullut tällaisia porukkaa. Miten sinulla on erinäköisiä saavutuksia hyvin paljon jääkiekko-urallasi, mihin kohtaan nyt kuuluu tämä olympiapronssi? No kyllähän tämä joukkueena on sellainen saavutus, mikä on mulle arvostan korkeammalle. Me oli mahtava henki tässä turnauksessa ja mä uskon, että sen ansiota me ollaan menty näin pitkälle. Ja meillä oli koko ajan sellainen erittäin kova nälkä menestymiseen ja haluan näyttää, että meillä on hyvä joukkue ja suomalaiset pystyy pelaamaan hyvää jääkiekkoa. Kyllä mä niinku, tää on mun urani tärkein ja mukavin saavutus. Ja, mutta toivon vielä sydämestäni, että ne isommat saavutukset olisi vielä edessä. Että jonain päivänä voisi voittaa Stanley Cupin, niin se olisi mun sellainen kruunu päähän. Äsken kohdeltiin Malyyn ja kipisteltiin Jarille. Sen verran olet Jarista nuorempi, että miten kova kaveri Jari on ollut sinun silmissäsi näiden vuosien varrella? Jari on ollut erittäin tärkeä ihminen mulle. Ja ensinnäkin se, että mitä Jari on tehnyt suomalaiselle kiekkoilulle ja kaikille meille nuoremmille, jotka on tullut NHL. Niin Jari merkitys on ollut todella suuri, että se on niin kuin tehnyt selväksi sen, että suomalaisia jääkiekkoja arvostetaan ja meidän on helpompi tulla NHL, kun siellä on ollut tällainen kaveri, joka on tehnyt pienyörityötä niin monta vuotta ja tehnyt Suomea kuuluisaksi. Ja sitten sanotaan näin, että kun mä itse pääsin niin kuin miesten tasolle, niin Jari on mulle erittäin hyvä ystävä ja me ollaan läheisiä kavereita, niin se apu on tullut kans hirveän niin kuin läheltä. Ja Jari on sellainen kaveri, kenestä kaikki voi ottaa oppia ja esimerkkiä. Että loistava kaveri. Vielä Teemu viimeinen kysymys. Tässä on mennen tullen puhuttu siitä, että suomalainen Dream Team on kasassa. Nyt on pikkuhiljaa eron paikka. Onko tämä eron hetki yhtään haikea? No on se totta kai. Niin kuin sanoin, tämä on ollut mahtava henki tässä joukkueessa ja ollut hieno olla mukana tässä hommassa. Ja aina kun joku loppuu aikanaan, niin sitä vähän harmittelee ja siinä on vähän haikea fiilis lähteä taas takaisin NHL. Mutta mä uskon, että kuitenkin meissä jokaisessa sisimmässä elää se fiilis, mikä me ollaan täällä saavutettu yhdessä. Et eilen meillä oli tosi karvas tappio ja me hävittiin yhdessä ja tänään me voitettiin yhdessä. Et se on tärkeää, että joukkoja pystyy niinku yhdessä kokemaan ne hyvät asiat ja huonot asiat. Ja täytyy vaan toivoa, että jonain päivän tulisi uusi mahdollisuus tällainen, että pystyisi pelaamaan tällaisessa joukkoissa, missä on näin hyvä henki ja hyvä fiilis. Edelleen aivan mahtavaa onnittelut ties monennen kuin kerran pronssijoukkueelle. Jatketaan iloisissa suomalaistunnelmissa ja mennään alppihiihtoon. Viimeinen lajihan oli tänään.